No niin, tervetuloa. Itse asiassa näyttää ihan hyvältä siihen nähden, että me vissiin vajaa 2 viikkoa sitten lähdettiin tätä tilaisuutta panemaan pystyyn. Mä olen Kyösti Honkala ja olen ollut täältä Muhoksen kunnasta eläkkeellä pari vuotta. Ja kuitenkin jäi sen verran vaivaamaan, kun tein viimeksi kehittämispäällikkönä noiden jokala-asioiden kanssa hommia, niin jäi sen verran vaivaamaan kesken jääneet ja sitten lähtön jälkeen tyhjän päälle jääneet jotkut asiat, että ollaan nyt sitten... Tai olen hakenut tämmöistä kansalaisvaikuttamisen väylää, mitä nyt eläkkeellä oloissa voi jotakin tehdä näiden asioiden hyväksi, mutta minä käytän sen lisäksi, että avaan tämän näin, niin pari sanaa tuosta vesivisiosta sanon, en montaa minuuttia puhu, mutta nostetaanpa nämä muut miehet esille, jotka ovat tätä olleet puuhaamassa pystyy. Eli Mika, täällä porukka tuntee aika hyvin, mutta löytin Mikan. Noin. Ja sitten on Rantalan Veikko siinä. Joo, meidänkin nimestä paikallisia. Ja sitten on oikeastaan tämä meidän pääesiintyjä, jolle annan kohta puheenvuoron, Jormolan Jukka. Ilmeisesti aika monet täällä läsnäolijoistakin tunsi jo entuudesta. Joo, olisiko ne siinä tärkeimmät. Mutta semmoinen asia halusin siitä sanoa nyt tässä, koska se on niitä asioita, joita mä tein silloin viime töikseni. Niin meillä oli hanke hyvin lähdössä liikkeelle, jossa ei ollut vaan vesistövision tekemistä kysymys, vaan tämmöisen foorumin käynnistämisestä. Eli yhteisöt, yritykset, kunnat, kansalaiset, kuntalaiset. Vakinainen pysyvä järjestely ja se jäi sitten pahasti kesken. No nyt sitä tavallaan samantyyppistä työtä tehdään ELY-keskusten ja näiden maakunnan liittojen käynnistämässä hankkeessa, jonka materiaalin pyysin tältä hankkeen vetäjältä ihan vasta. Ja tuossa on tekstiä siitä, jossa näkyy sinne asti, tämä nyt on PDF:lle tehty, että varmaan sen isommaksikin sitten saisin. Mutta näkyy jossain vuokosta lukea. Joo, kyllä. Joo. Okei. Siinä mielessä on tuolla värittänyt tuon viimeisen lauseen lähtökohta. Arvio on ihan oikea, että tämmöistä selvitystyötä, joka nyt olisi oikeasti pitkälle tulevaisuuteen tähtäävä ja vakavissaan kattavasti tehty, niin sitä ei ole olemassa. En lähde kovin tätä erittelemään sen enempi muuta kuin totean, että elämme hankemaailmassa edelleenkin ja en tiedä, elämmekö entistä vahvemmin ja aina näissä on päällekkäisyyttä ja me pantiin jonkunlainen raha jo silloin siihen keskenjääneeseen tai jätettyyn hankkeeseen ja tässä on vaihteeksi taas uusi 40 000 euron hanke, mutta semmoistahan se on. Ensimmäinen pointti tuossa on, minä en edes pitänyt tuota kysymysmerkin tai tarpeellisena selvittää, mutta varmaan se on, kun taas uudet toimijat ja isompi joukko lähdössä liikkeelle, niin kysymys esitetään ensimmäinen, että onko tuommoiselle tarvetta. Mutta joka tapauksessa periaatetuolla on sitten väritettynä taas, eli vesivisio toimisi maakuntien yhtenä keskeisenä tavoiteasiakirjana ja sitten sitä käytettäisiin sidosryhmien ja verkostojen toiminnan ohjauksessa. Tämä lienee semmoinen aika selviä. No tuossa on tuosta kustannusten jaosta ja ohjausryhmä, se on tietenkin ne, jotka työn vetävät ja jotka sen rahoittavat. Vuorovaikutusprosessista puhutaan, se oli siinä meidän tynkähankkeessa silloin ihan kantava juttu. Ja nimenomaan se, että asujaimisto on siinä mukana, ihmiset ovat mukana. Tässä on se pointti, miksi mä tämän tuon esille, paitsi että siitä on syytä olla perillä kaikin puolin. Eli sidosryhmien kuuleminen, niin tässä Jokivarassa toimii muutamia yhdistyksiä,
jotka nimenomaan toimialaltaan liittyvät jokeen, jokiluontoon, sen moninaiskäyttöön ja kalastukseen. Minun näkökulmasta, mitä yhdistyksiä mä olen lähestynyt, niin kaikki uinuvat. Onko meillä puhekumppania näille, jotka tällaista työtä tekevät? Nehän tulevat kuulemiskierrokset suorittamaan ja kaikkia toimijoita lähestytään, mutta se on niin ollut koko ajan se huoli. Mehän ollaan oikeastaan nyt tässä Veikon kanssa aloitettiin jo, milloin me aloitettiin, melkein vuosi sitten, että löydetään joku foorumi, jossa näitä asioita lähdettäisiin myllään eteenpäin. On sitten selvinnyt, että yhdistyksiä on olemassa, mutta siellä ei ole tällä hetkellä voimaa oikein ottaa kantaa virallisesti. Ja virallisesti näissä pitää ottaa kantaa. Mutta toivotaan, että ne saadaan elpymään, jos ei tuota nykyisten toimijoiden kautta, niin sitten uusien toimijoiden kautta. Mutta mielestäni tähän työhön pitää osallistua ja kannattaa osallistua ja sillä silmällä näiden yhdistystenkin omaa tulevaisuutta ja toimintaansa ajatella. Se oli mulla oikeastaan se pointti tässä. Minä olen 20 vuotta vajaa asunut Puhoksella. Minä olen eläkkeellä yliopistolla tehnyt työuran filosofian lisensiaatti ja kalamies. Ja tarkastusvaltakunnan jäsenkunnassa. Niin tässä on kolme asiaa tuli mieleen nyt, ja Kyösti, ystäväni Kyösti. Se on semmoinen juttu, että tietenkin Oulujoki on, se on lyhyt joki, mutta se on merkittävä joki Suomessa historiassa. Mutta sitten tulee semmoinen juttu, että kun on, ja nyt kun mikä flöitilee ehkä myöhemmässä keskustelussa, niin täällä on arvoja, menetettyjä arvoja, mutta pysyviä arvoja, Ervin oli maailman huippuluokan arkkitehti. Suomessa ehkä on ollut 4 arkkitehtiä modernina aikana, jotka on, ja Ervin on niistä yksi. Alvar Aalto on ensimmäinen. Ja sitten on tämä kalahomma, ja me tiedämme kaikki, kuka on Pöyryt, Ilkka Pöyry, ja he on muuttanut Kurikasta tänne aikanaan, ja tuo menee Tukkoon. Ja sitten on tulee se luonto, mutta se kääntyy niin kuin toisinpäin joen. Se on 6 joilla käynyt kalassa ja muu. Niin mutta se ei ole se tärkeä, vaan se, että kaikki kunnia Kyöstille ystävälle, niin, mutta se, että miksi ei ole konkreettisia juttuja muuta kuin kunnalla, niin minä voin katsoa itseä peilistä. Vero, siis tuo kiinteistövero. Ja Kyösti tietää tarkemmin, sä oot ollut pitkän uran tehnyt korkeana virkamiehen kiinteistöveron. Ja sitten on lausumia. Opaaja Martti oli vähän aikaa minun lautakunnan puheenjohtajana. Martilla on omat tuossa, mutta ei se ole oma, vaan Oulujoki virtaa Oulujärvestä Ouluun. Mä olen yli 30 vuotta Oulussakin asunut. Ja Hartaan selkää on Suomen parhaimpia kalavesiä Tuirista. Niin nyt on se, että, ja mä en syytä ketään, vaan mä esitän kysymyksen, miksi ei ole Vaala, Utajärvi, Muhos, Oulu, konkreettisia, onhan on jotakin konkreettista, esimerkiksi tuo väylä, että se tuossa Tuirassa verkoston päällä nousee, se pääsee monta. No. Mutta se, että mä haluan näitä, siis konkreettia, oikeastaan koko kysymys on konkreettia. Se on juuri oikea kysymys. Minä esitän taas, että ehkä lyhyen vastauksen jälkeen me mennään varsinaiseen asiaan ja haudutetaan noita, mitä toit esille. Ne oli kaikki asiaa. Voidaan tässä vielä tämän tilaisuuden aikana keskustella. Kommentoitko vielä lyhyesti? Joo. Kiitos puheenjohtaja. Niin, maakuntahallitus on tehnyt toimintasuunnitelman merkinnän, että Oulujoella ja muilla Pohjois-Pohjanmaan joilla pyrittäisiin samanlaiseen, vähän samantyyppiseen kuin esimerkiksi IOlla tämmöiseen OTVA-hankkeeseen. Mutta käydään siis tätä Oulun ja vesistön visiota nyt edistää Pohjois-Pohjanmaan liitto ja Kainuun liitto takana, mitä tuossa esitteli Kyösti, niin vetovastuussa. Ja tämän tilaisuuden yksi periaatehan just esitellä konkreettia, ja meillä on täällä Suomen ympäristökeskuksen johtava asiantuntija esittelemässä
konkreettisia tutkimuksia ja selvityksiä siitä, että kuinka pystytään tehdä kustannustehokkaasti toimivat vaelluskalaväylät, niin Oulujoki. Tässä on juuri konkreettinen esitys alkaa seuraavaksi. Joo, hyvä. Kiitos. Ei unohdeta noita asioita. Tähän loppuu vielä yksi asia tuosta hankkeesta, josta puhuin, eli aikataulutus, niin helmikuulla ensi vuonna vuoden alusta tämä alkukartoitus oli selvä ja luonnollisesti siellä jo sorvataan sitä jatkohanketta sitten, kun oletetaan, että tällainen visio pitää tehdä ja alustavaa toteutusaika sille varsinaiselle visiotyölle on vuoden päästä alkaen joulukuuhun 2022. Tällöin. Joo. Ja tuossa on tuo henkilö löytää tuolta niin Kainuun ELY-keskuksesta. Outi Hyvönen on tämä, joka tätä varmasti tekee. Käsin ymmärsin näin. Häneltä sain nämä asiakin. Ole hyvä. Kiitos. Niin, kiitoksia kutsusta. Mielelläni puhun näistä Pohjoisen joista, kyllä. Koska mulla on itselleni vähän historiaa myöskin näiden suhteen. Mä olen siis maisema-arkkitehti, tutkinto on arkkitehdin tutkinto, mutta mä olen pääinen opiskellut maisemasuunnittelusta siihen aikaan, kun vielä maisema-arkkitehtiä ei valmistunut, mutta mulla oli tavoitteena silloin tulla nimenomaan maisema-arkkitehdiksi, että mä en ole talojen suunnitteluun mitenkään suuntautunut, vaan nimenomaan ekologiseen suunnitteluun. Ja mä olen toiminut valtion ympäristöhallinnossa jo vesihallituksen ajoilta alkaen. Sain maisemasuunnittelijan paikan vuonna 1973 vesihallituksesta. Ja olen sitten ollut siellä sitä seuraavissa organisaatioissa, eli viimeksi Suomen ympäristökeskuksessa, varsinaisesti töissä viime syksyyn asti. Ja siitä eteenpäin olen nyt tarvittaessa Suomen ympäristökeskuksen edustaja. Eli mulla on tässä valtion puhelin ja tietokone, että mä olen sykäläinen silloin, kun tarvitaan. Mä oon myöskin perustanut tämmöisen osakeyhtiön, InterEN-osakeyhtiö, joka on monialainen tässä vaiheessa lähinnä vesistöjen suunnitteluun keskittyvä suunnittelutoimisto. Ja ehkä voisi sen verran mainita vielä tästä Oulujoesta, että mun ensimmäisiä isoja työtehtäviä muistaakseni vuonna 1975 alkaen ja valmistui 1976 tai 1977 oli olla avustavana virkamiehenä Utasen voimalaitoksen loppukatselmuksessa, koska se oli kesken vielä. Siellä oli ne isot maakasat vielä osittain muotoilematta. Ja toinen tehtävä oli sitten olla loppukatselmuksessa vastaavasti Raasakan voimalaitoksen loppukatselmuksessa avustavana virkamiehenä maisemakysymyksissä, jolloin arvioin, minkälaisia haittoja asukkaille oli aiheutunut siitä, että ne kosket oli menetetty esimerkiksi siinä sen kuivaluoman varressa Iijoella. Ja sitten siitä laskettiin erilaisia korvausperusteita ja niin poispäin. Ja myöskin sitten näiden kaivumaakasujen muotoiluja ja istutuksia, eli ihan tällaista meikkaamista, mitä siinä enää pystyi tekemään siinä vaiheessa. Silloin yritin esittää myöskin ohitusuomia, mutta ne ei mennyt jostakin syystä läpi 70-luvulla. Niissä oli mulla lähinnä ideana, että ne olisivat tämmöisiä maisemallisia ohituksia, tavallaan tämmöisiä koskia ja vesiputouksia, kun esimerkiksi Utasella oli tehty näitä valtavia maansiirtotöitä sinne Kirkonkylän kohdalle, lähinnä sen Kirkonkylän maiseman elvyttämiseksi ja myöskin sitten voimalaitokselle, Utasen voimalaitokselle, mutta nehän nyt ei menneet läpi sitten, mulla oli vähän hampaankolossa niitä ajoilta. Siitä on vähän päälle 40 vuotta vaan. Ja sitten tässä tuleekin ilmi sitten, että noin 10 vuotta sitten oli tämä suunnitteluhanke, Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksen tämä Oulujoki-suunnitteluhanke, palaako joki Lohi Oulujokeen vai millä nimellä se olikaan, niin meillä oli siinä osahanke, joka koski nimenomaan näitä luonnonmukaisia ohitusuomia Oulujoelle. Eli olen kyllä kiertänyt tätä jokivartta aikanaan. Mulla on näitä teemoja, joita mä käsittelen. Tässä on ensinnäkin tämä ekologinen jatkumo-käsite, joka on esiintynyt esimerkiksi vesipuitedirektiivissä. Sitten puhun patojen purusta ja vesivoiman osittaisesta alasajosta, joka on käynnissä Suomessakin ja maailmalla tällä hetkellä. Ympäristövirtaama käsitteenä ja kuivaluomien mahdollisuudet näissä joissa. Täällä on koskia jäljellä kyllä, ne on vaan kuivia.
No sitten nämä luonnonmukaiset ohitusuomat ja lisääntymisalueiden korvaus. Tämä korvauspolitiikka tulee tässä esiin. Tulee esimerkkejä ulkomailta ja Suomesta. Ja sitten tulee nämä kolmen joen käsittely tarkemmin. Tämä Oulujoen ohitusuomaselvitys. Ja uutena asiana nyt tämä kuivavuomien ennallistus. Ja sitten on vastaavasti Iijoella on tehty myöskin tällainen selvitys. Noin 5 vuotta sitten esittelen sitä Iijoen alimpien voimalaitosten yhteydessä. Ja siellä myöskin sitten uutena asiana tulee nyt tämä kuivavuomien ennallistusasia, koska mä oon sitä nyt tarkastellut vasta oikeastaan tähän esitykseen valmistautuessani. Ja sitten Kemijoelta vielä lopuksi. No, tämä ekologinen jatkumoasia. Tämähän on vesipuitedirektiivissä tällä tavalla määritelty, niin kuin se on tässä linolla kirjoitettuna. Ja tässä on nyt otettu lihavoitettuna esille, että tämä pitäisi päästä mahdollisimman lähelle parasta toteutettavissa olevaa ekologista jatkumoa. Siis nämä jokainen sana on aika painokkaita täällä, koska direktiiviteksti on kuitenkin niin kuin tarkkaan mietitty. Ja tietenkin suomennus siitä alkuperäisestä ja jokaisella EU-kielellä tämä on tietenkin esitetty. Mutta tässä on esimerkiksi tämä mahdollisimman lähelle. Miten päästään mahdollisimman lähelle? Jonkun mielestä se on jo mahdollisimman lähellä ja jonkun mun mielestä se ei ole vielä lähellä. Eli tässä on kyse tulkinnasta. No sitten paras toteutettavissa oleva ekologinen jatkuma. Mikä on toteutettavissa? Mikä jonkun mielestä ei ole toteutettavissa ja jonkun mielestä taas on toteutettavissa. Eli tässä on kyse tulkinnasta ja tässä on kyse näistä voimakkaasti muutetuista vesistöistä, joissa on nyt hyväksytty, että ne ovat nyt sitten tässä muuttuneessa tilassa sen takia, että siellä on tärkeäksi katsottu käyttömuoto. Muutoinhan vesipuitedirektiivi oikeastaan edellyttäisi, että kaikki joet pitäisi ennallistaa. Siis pitäisi saada uudestaan hyvä ekologinen tila. Nyt on kyse voimakkaasti muutetuissa vesistöissä siitä, mitä toimenpiteitä voidaan edellyttää ja pitää edellyttää, jotta päästään tähän parhaaseen toteutettavissa olevaan ekologiseen jatkumoon. Ja tämä on mulla nyt ollut lähtökohtana, ja tämä oli lähtökohtana myöskin vuonna 2003, jolloin olin laatimassa tämmöistä luonnonmukainen vesirakentaminen julkaisua, joka löytyy netistä kyllä sillä nimellä, jossa ensimmäistä kertaa tuli nämä luonnonmukaiset ohitusuomat vahvasti esille ja kirjoitin siitä sinne muutamia sivuja. Ja sen jälkeen sitten tässä Oulujokea koskeneessa selvityksessä 10 vuotta sitten uudestaan. Eli tämä nyt mulla on ollut lähtökohtana se, mitä minä ymmärrän tämän ekologisen jatkumon ja minkä pohjan tämä vesipuitedirektiivin toteutus sille antaa. Ja Suomen ympäristökeskushan on ollut määrittelemässä näitä periaatteita, muun muassa näitä tilaluokituksia eri vesistöille, koska ne ovat hyvässä tilassa ja milloin ne ovat vain tyydyttävässä tilassa, koska nyt pitäisi päästä tähän hyvään tilaan. Ja tämä on jäänyt hiukan kesken tämä voimakkaasti muutettujen vesistöjen vaatimus. Ja tämä on nyt puheenvuoro oikeastaan siihen. Ja tämä on myöskin nyt jatkumassa sitten näillä seuraavilla vesihoitokierroksilla. Eli tämä kannattaa aina pitää mielessä tämä direktiivin vaatimus, koska vaatimukset tietysti kiristyy joka kaudella ja sitten niitä yritetään tietenkin aina lykätä, että ei nyt saavuteta vielä tällä kaudella, vaan se tulee seuraavalla kaudella. Mutta kyllä näitä kausia tulee eteenpäin tässä 10 vuosien mittaan enemmänkin jatkuvasti. Eli nyt on kyse vaan siitä, kuinka nopeasti näitä toimenpiteitä, mitä tässä nyt tulee esille, päästään toteuttamaan. No, patojen purkuasia. Tässä on tuore kuva Tikkurilankoskelta Vantaalta. Siellä on purettavana tämä Tikkurilankosken pato, jossa oli patoallas aikaisemmin. Tuossa vasemmalla alhaalla sillä kohdalla oli patoallas vielä sanotaan vuosi sitten. Se kyllä avattiin tuo patoluukku sieltä jo viime vuoden kesällä. Eli silloin se vesi laski tuollaiseksi koskeksi, että se on nähtävissä siellä. Ja tässä on tämä patotyö, sinnehän aiotaan jättää tästä kulttuurihistoriallisista syistä tästä padosta tällaiset pätkät jäljelle. Mutta tässä kuvassa näkyy myöskin eräs syy, minkä takia täällä Vantaalla päädyttiin padon purkamiseen. Siellä on, sieltä korjataan, siis siellä on näitä pintakiviä lähtenyt irti tuolla juuressa näkyy, että sitä on nyt niin kuin korjaamista varten otettu esille sitä niin ihan irtonaisimmat kivet. Eli joka tapauksessa olisi kaupunki joutunut investoimaan sen padon
kuntoon panemiseen, koska se on patoturvallisuuskysymys ynnä muu, että se pitää olla kunnossa, jos patoa pidetään. Tämä sama asia on kaikilla voimalaitoksilla myöskin, että niitä täytyy peruskorjata, ja se on sitten joidenkin kymmeniä vuosien välein, kun niitä täytyy korjata. Ja Vantaalla katsottiin, että tämä padon korjaaminen olisi tullut yhtä kallis kuin tämän padon purkaminen. Tämä kustannusarvio on, muistaakseni, se on 500 000 luokkaa nyt tämä purkaminen. Mukaan lukien kaikki nämä rantojen kunnostustyöt, mitä on meneillään tuolla kasvamiskuvassa näkyy, että kunnostetaan virkityskäyttöön, sinne tulee kulkuväyliä, laitureita, kaikennäköisiä oleskelupaikkoja sinne uuden kosken varteen. Ja Vantaalla on nyt suuret odotukset tämän kosken käytöstä virkityskäytössä. Tässä näkyy tässä kuvassa myöskin tämä tekninen kalatie tässä etualalla. Siis se oli tehty aikanaan 90-luvulla jo, mutta se toimi huonosti. Se suu oli liian kaukana tällä alajuoksulla. Ja itsekin katsoin, kun meritaaminen hyppi tätä patoa vasten, sitä suihketta vasten tuossa vielä pari vuotta sitten syksyllä. Eli nimenomaan tärkeämpään nousuaikaan se ei toiminut. Jotkut taimenet siitä pääsevät kalatiestakin läpi. Eli tässä tämä on erittäin mielenkiintoinen hanke, ja miten tämä sitten tulee vaikuttamaan tähän Tikkurilan keskustaan ja sen elinvoimaisuuteen ja virkistyskäyttöön, heurikan ympäristöön ja niin edelleen. Niin tätä voi käydä katsomassa, jos vaihtaa vaikkapa lentokenttäjunaa Tikkurilassa. No, tämä vesivoiman alasajo on nyt sitten myöskin lähtenyt käyntiin joissakin vesistöissä Suomessa, ja tämä Hiitolanjoen voimalaitosten lopetus on nyt tässä ihan hiljattain tapahtunut tämä päätös siitä, että kaksi viimeistäkin näistä kolmesta voimalaitoksesta on päätetty purkaa. Siihen on vaikuttanut se, että se on Rajajoki ja Laatokan lohi on nousemassa sinne alimmalle voimalaitokselle. Ja tästä tulee mielenkiintoinen hanke tietenkin, kun se toteutetaan. No sitten Tourujoen voimalan lopetus on merkittävä asia Jyväskylässä. Siitä on päätös olemassa, ja Jyväskylän Energia myöskin myöntyi siihen, että se pienvesivoimala lopetetaan sieltä. Ja kaupunki tekee parhaillaan toteutussuunnitelmia tämän kosken rakentamiseksi, siis uuden kosken rakentamiseksi. Ja siinä luonnosvaiheessa oli itsekin mukana siinä erässä konsortiossa ja tein näitä luonnosideoita siitä koskesta siellä. Eli siellä on suuria odotuksia myöskin uuden kosken virkistyskäytöstä, taimenen palaamisesta Päijänteen ja sinne yläpuolisten järvien välille. Ja ehkä koskimelonta on mukana siinä ja kaikki muu virkistyskäyttö. No, viime aikoina on ollut esillä myöskin sitten kirakkaköngäs Inarissa. Ja se kysymys siitä, että olisiko se arvokkaampi se vesistö siellä ilman sitä voimalaitosta. Sehän on erittäin näyttävä paikka siellä vielä Nelostien varressa. No sitten nimenomaan nämä hyödyt kunnille. Tämä on merkittävä asia, että kunnat on se hyödynsaaja tai asukkaat, mutta kunnat edustaa tietenkin asukkaita. Ja siellä on intressiä kalastusmatkailusta, niin kuin nyt Rautjärven kunnalla Hiitolanjoessa on pitkään, virkistyskäyttö, melonta ja niin edelleen. Eli kaikki toiminnallinen puoli, joka on sitten mahdollista. Ja tässä voidaan tietysti puhua myöskin, niin kun käytetään tämmöistä termiä ekosysteemipalvelut, eli siis ne hyödyt, ihan rahalliset hyödyt siitä, mitä vapaalla luonnolla ja vapailla joilla on verrattuna siihen, että siellä on esimerkiksi joku tietty yksi käyttömuoto, aika yksipuolinen käyttömuoto. No sitten Euroopassa on käynnissä myöskin isojen patojen purkua, ja kaikkien suurin on tällä hetkellä Ranskassa, joka on sen purkaminen aloitettu tänä kesänä. Vesi laskettiin tästä patoaltaasta jo aikaisemmin vuosien mittaan pikkuhiljaa, näkyy tuossa kuvassa tuolla taustalla. Ja siellä on tämmöinen suuri seminaari tässä syyskuussa, johon olen menossa. Siellä on kaksi patoa, toinen on 35 metriä korkea. Eli tämä on erittäin merkittävä hankkeena. No sitten tämä teema elinympäristöjen korvaus. Säilytettävän vesivoiman yhteydessä. Silloin kun nyt on päätetty, että vesivoima säilyy, ja tietenkin suurelta osalta nämä ovat tällä hetkellä ainakin säilymässä, nämä voimalaitokset. Ja hallitusohjelmassa on mainittu ekologisesta kompensaatiosta. Ja on mainittu myöskin vesilakiuudistuksen tarpeesta lähinnä näiden sellaisten voimalaitosten osalta, joilla ei ole minkäännäköisiä velvoitteita kalojen suhteen. Ja, eli siinä on mahdollisuuksia, kun sitä lähdetään muokkaamaan sitten tätä vesilakiakin. Pitäisi tietenkin ottaa tämän korvaus, ekologisen kompensaation ja korvausasian
yhteydessä myöskin muut lait, lähinnä luonnonsuojelulaki mukaan ja samassa yhteydessä sen vaikutukset sitten näihin esimerkiksi vesilakiin. Se varmaan tulee myöskin esille. Tällaisen ekologisen kompensaation ensisijaisuusjärjestys on tällä tavalla kansainvälisesti hyväksytty ja sitä se on painotettava, että ensisijaisesti pitää suojella olemassa olevia arvoja. Ja tästähän nyt on kyse esimerkiksi Kemijoella. Sierilän osalta tämä on vastoin niitä periaatteita, että siellä olisi tätä lisääntymisaluetta olemassa, mutta nyt kuitenkin on tavallaan täysin vanhanaikainen suunnitelma tällä hetkellä siellä vetävässä ja saanut jopa luvankin. No sitten tähän samaan kategoriaan menee tämä ennallistus johtamalla ympäristövirtaamia sellaisiin paikkoihin, jossa on koskipohjaa valmiiksi olemassa, ja sitä käsittelen tässä jatkossa. Eli kuivuomat, ja niistä käytetään nimitystä tulvavuomat myöskin, koska niihin johdetaan tulvavesiä. Mutta käytän tässä yhteydessä ensisijaisesti nimitystä kuivavuoma, koska se on se tosiasia, missä tällä hetkellä. No sitten toisena kategoriana näissä tässä kompensaatiossa on uomakunnostukset ja ohitusuomat ja niihin korvaavien elinympäristöjen rakentaminen itse voimalaitosalueella. Eli siellä, mitkä ovat näiden yhtiöiden omistuksessa olevia alueita. Ja tästähän käytetään, tällä tarkoitetaan haittojen lieventämistä. Se oli myöskin siellä vesipuitedirektiivissä juuri se haittoja lieventävät toimenpiteet. Mutta ne voivat olla sillä tavalla korvaavia, että siellä rakennetaan jotain ihan uutta, joka muistuttaa luonnonoloja niin, että se korvaa siinä rakennetussa tilassa, jossa se nyt on se vesistö, se voimalaitoksen takia, niin se korvaa niitä menetyksiä, joita on siellä esimerkiksi veden alle jääneessä koskissa. Ja sitten, että vaellusyhteys on mennyt kaloilta, niin kaikki nämä toimenpiteet kuuluvat tähän kakkoskategoriaan. Ja kolmantena on vasta kunnostustoimenpiteet ja muut erilaiset toimenpiteet muualla. Ja tämähän on se asia, josta voimayhtiötkin on oikeastaan innostuneita nyt, kun on ruvettu puhumaan tästä kompensaatiosta, että tehdään sitten vaan jossakin muualla, perustetaan soidensuojelualueita ihan muualla, jolla ei ole mitään tekemistä niin kuin sen, itse sen haitan kanssa, joka on aiheutettu. Mutta minä tulkitsen tämän muualla kompensaation ensisijaisesti niin, että tehdään esimerkiksi pitkiä ohitusuomia yksityismaille. Siis niitähän maitahan joudutaan hankkimaan tai joudutaan hankkimaan käyttölupia, käyttöoikeuksia niihin. Eli sehän ei ole silloin välttämättä enää pelkästään yhtiön mahdollisuutena tehdäkään sellaisia toimenpiteitä, vaan silloin voidaan keskustella tästä muualla kompensaatiosta. Näitä asioita käsitellään tässä jatkossa. Sitten ympäristövirtaama teema. Sillä tarkoitetaan eliöiden kulkemisen, kutemisen ja poikastuotannon kannalta tarpeellisia luontoista muistuttavia virtaamia. Ja tässä on nyt tällainen eräs metodinen kaavio siitä, että kun joessa on vuoden mittaan tällainen tietty käyttäytymistapa, niin kuin tässä nyt on tämmöinen kevättulva tilanne, mikä Suomessa on tyypillinen, on paljon virtaamaa keväällä. No sit pitäisi määritellä semmoisia jokeja, jonka vettä hyödynnetään jollakin tavalla, johdetaan sitä pois esimerkiksi voimalaitokseen, niin siellä itse siellä uomassa sinne pitäisi joka tilanteessa säästää sellainen virtaama, joka vastaa sitä luontaista dynamiikkaa, sitä käyttäytymistä, joka joessa on, ja määritellään sitten se minimi, joka siellä ainakin pitää olla. Ja ne perustuu nämä määritelmät sitten eliöiden, lähinnä kalojen, eri lajien käyttäytymiseen eri vuoden aikoina. On kevätkutuisia kaloja ja virtavesissä erityisesti syyskutuisia kaloja. Niillä pitää olla riittävästi virtaamaan, jotta se lähtee se vaellusvietti käyntiin. Niin kuin nyt oli puhetta tästä Tikkurilankoskesta esimerkiksi, että aina kun on paljon vettä, niin silloinhan kalat lähtee. Ja silloin pitää olla täällä esimerkiksi tämä attract spawners, tarkoittaa siis houkuttelee näitä kutioita. Siellä pitää olla semmoinen lisätty virtaama silloin, kun pitää olla. No, tämä voisi tarkoittaa käytännössä tämä ympäristövirtaamien määrittely näitä asioita. Ja ehkä tässä vielä on tämä toteamus tästä, että EU-komissio on antanut Suomelle huomautuksen siitä, että Suomessa ei ole pantu toimeen tätä ympäristövirtaamien määrittelyä vesilupiin. Tästä tuli noin 10 vuotta sitten, ehkä 8 vuotta sitten EU:sta tällainen vesipuitedirektiivin lisä
ohjeistus, joka koski kahta asiaa. Toinen oli ympäristövirtaamien määrittely ja toinen oli tulvien pidättäminen valuma-alueella. Nämä kaksi asiaa tuli uutena, johon pitäisi jäsenmaiden kiinnittää erityistä huomiota. Mä sanoisin, että Suomessa ei ole kovinkaan paljon tehty tämän ympäristövirtaamien määrittelemiseksi. Suomen ympäristökeskuksessa on ollut pari projektia, joissa on tarkasteltu sitä, että mitä ympäristövirtaama voisi tarkoittaa rakennetuissa vesissä. Muun muassa IOlla tarkasteltiin tätä Raaskan suistoalueen kuivavuomien vesitystä, minkälaisia virtaamia siellä pitäisi olla. Mutta mitään tämmöistä käytännön vaikutusta tälle ei ole ollut meillä mihinkään lupapolitiikkaan, ei myöskään vesilakiin vielä ainakaan. Ja mun mielestä tämä on erittäin tärkeä asia nyt, jos vesilakia lähdetään kehittämään, että ympäristövirtaama-asia tulee mukaan sinne. No käytännössä siis tämä tarkoittaa tällaisia asioita, tämä ympäristövirtaamien määrittely. Kuivauomin pitää saada riittävät virtaamat, jotta niistä tulee habitaatteja, jossa kalojen lisääntyminen on mahdollista. Ja on mahdollista, että sitten tällaisen kuivauoman yhteyteen rakennetaan myöskin uusi pieni voimalaitos. Ja nyt on meillä hyvä esimerkki käynnissä, on suunnittelu käynnissä tämä Pielisjoelle tämä Kurnan voimalaitoksen tapaus, jossa tulvauomaan, sehän ei ole täysin kuiva siellä, koska se on niin pieni se korkeusero, että se alapuolelta padottaa sen koko sen alueen. Mutta kun sinne johdetaan se suunniteltu noin 30 kuutiota sekunnissa, niin se saadaan virtaamaan se vesi ja siitä voidaan saada Saimaan järvilohelle uutta lisääntymisaluetta. Tämä on erittäin merkittävä hanke ja se on niin kuin esimerkkinä. Se on selkeänä referenssinä sille, että mitä näissä pohjoisen joissakin pitäisi tehdä. No sitten toinen asia on ympäristövirtaamista, on virtaamat näihin rakennettaviin ohitusuomiin. Ja tähän on ollut sellainen asia, joka on karvastellut monia voimayhtiöitä, että minkä takia on haluttu teknisiä kalaportaita, teknisiä kalateita. Sen takia, koska ne voidaan panna kiinni talveksi, niihin ei tarvitse johtaa juoksutusta. Ja toisin sanoen, niihin ei tarvita ympäristövirtaamaa. Nyt voisi sanoa, että kalatievirtaamahan on tavallaan ympäristövirtaama, mutta minä en kyllä laskisi tätä tekniseen kalatiehen väliaikaisesti johdettavaa virtaamaa miksikään ympäristövirtaamaksi, vaan se on vain ihan täysin tekninen virtaama niin, että kalatie saadaan toimimaan haluttuna aikana. Sen sijaan luonnonmukaisen ohitusuomaan pitäisi johtaa kautta vuoden virtaama. Senhän ei talvella tarvitse kovin iso olla. Siinä ei mistään isosta menetyksestä ole kyse. Tätähän mallinnettiin myöskin Oulujoella. Joka tapauksessa niin, että se mahdollistaa läpi vuoden läpikulun. Vaikka talvella nyt ei paljon ehkä vaivusta ole, mutta se on periaatteellinen. Ja sitten myöskin se mahdollistaa tietenkin habitaattien säilymisen siellä talviaikana. Ja sitten on vielä kolmantena tämä jatkuva turbiinien kautta tapahtuva minimijuoksutus. Koska jos joen vesi pysähtyy, niin habitatit muuttuu täysin, eikä siellä voi kalanpoikaset elää silloin. Ja tämä on kansainvälisenä käytäntönä, että määritellään siellä, mikä pitää olla se minimi virran nopeus siellä jokaisessa kohdassa jokea, jotta siellä kalat voi elää. Ja tämä on asia, joka on tietenkin ristiriitainen tämän säännöstelyn ja tämä, mitä vesivoimasta pidetään sen etuna, se, että voidaan säätää energian käyttöä ja niin edelleen ja energian tuotantoa, mutta tässä pitää olla myöskin tietty minimi ja nämä pitää määritellä. Ja tällaisia selvityksiä on tehty jossakin määrin Suomessa, mutta ei ole saatu käytäntöön juurikaan. Nimenomaan turbiinien käyttömielessä. Ja katkokäyttö, sehän on sellainen, joka koskee myöskin erityisesti pienvesivoimaloita, joissa usein se käyttövirtaama on paljon suurempi, millä ne turbiinit pyörii, kuin esimerkiksi minimivirtaama kesällä. Että niitä ei voida käyttää muuta kuin padottamalla, antamalla pulssi ja taas pysäyttämällä, nostamalla vettä ja näin poispäin. Eli tämä on aivan tuhoisaa jokiekosysteemille tämän tapainen käyttö. Ja pienvesivoimalla tässä mielessä ei ole mitään tekemistä säätöenergian kanssa, vaan kyse on puhtaasti teknisestä säädöstä, niin että me saadaan pyörimään ne laitokset. Ja tässä mielessä tietenkin tulee myöskin tämä pienvesivoiman merkitys ja haitat oikeastaan esille. Ja tässä on sitten yksi esimerkki ympäristövirtaamista. Alakoitajoki, siellähän oli tämmöinen pieni minimivirtaama aikaisemmin ja sieltä kasvatettiin kokeilunomaisesti väliaikaisesti 8 kuution sekunnissa
jotta siitä saadaan Saimaan järvilohen lisääntymisvesistö, ja sinne on sitten siirretty täältä Kuurnalta näitä pyydystettyjä järvilohia, ja ne ovat kuteneetkin siellä ja on todettu poikastuotantoa. Eli tämä on hyvä esimerkki ympäristöviranomaisista ja nimenomaan ohitusuomaan tai kuivauomaan. Saako tuota ihan kommenttia? Saatoin olla Juha Taskisen kanssa ensimmäiset ihmiset, jotka näkivät Saimaan järvilohen kututapahtuman viime syksyn. No niin, hieno. Missä? Alakoita, joilla valitettavasti kamera oli siinä ja Kojama pyyhkäs sen kameran kumoitteen. Aha. Hieno juttu. Ei suvannut häiritsemistä. Ei. Joo. No sitten luonnonmukaiset ohitussuomat vaellusreitteinä. Luonnonmukainen ohitussuoma turvaa periaatteessa vaellusyhteyden kaikille joen lajeille. Tästä on hyvä esimerkki meillä tämä Brubelen pieni luonnonmukainen kalatie Sipoossa. Siellä oli paunettipyydys ja sinne nousi sorsapoikue sinne paunettiin. Myöskin rapu. Eli siis ei ollut kyse pelkästään kalojen läpikulusta, vaan kaikkien niiden eliöiden, jotka haluaa kulkea virtavettä ylös ja alas. Voidaan ajatella sitten myöskin maaeläimiä, jotka haluaa kulkea rantaviivaa, eivät halua paljon varpaitansa kastella siellä, mutta haluavat kulkea jokivartta. Myöskin sellaiselle pitää turvata reitti. Nyt voitte kuvitella teknistä kalaporrasta, jos on tämmöiset seinät. Varmasti törmätään seinään, ei siitä mene mikään eliö sellaisesta teknistä kalatiestä läpi. Se on puhtaasti tiettyjen lajien läpikulkuun tarkoitettu tämmöinen tekninen kalaporras. Ja tässä on esimerkki, sitten nämä kuvat tuolta Kissakosken kalatieltä Hirvensalmelta. Ja tuossa oli vielä maininta tästä Imatran kaupunkipurosta, joka tulee tuossa seuraavaksi, että sieltä nousi saukko. Siis se videoitiin saukko. Ja alaslaskijoita vilahti sorsa myöskin siitä purosta. Eli pitää ottaa kaikki eliöt huomioon. Ja sitten tulee kysyä näistä vedenjuoksun rakenteista. Usein ajatellaan, että jos nyt tehdään luonnonmukainen kalatie, niin laitetaan nyt ainakin sinne suulle sitten sellainen rako, että sillä saadaan joku vedenpinnan vaihtelu tai muu selvitettyä. Ja sillä tehdään sitten este juuri niin tähän läpikulkuasiaan. Eli tämä pitäisi miettiä kokonaisuutena. Jos halutaan, että kaikki eliöt kulkee, niin se pitää olla niin kuin, se suunnitelma pitää olla sitten myöskin kokonaisuutena tehty. Montassahan on tämmöinen kiinniottorakenne, ja on sitten kun se rakennettiin, niin sitä perusteltiin sillä, että voihan se toimia sitten tällaisen mahdollisesti luonnonmukaisen kalatienkin, luonnonmukaisen ohitussuoman alapäänä. Mutta mitenkä on, haluaako mikään sorsapoikua nousta siihen betonilaatikkoon sinne. Tätä voidaan pitäisi katsoa siltä kannalta myöskin niitä rakenteita. Ja olen nähnyt paljon kansainvälisiä esimerkkejä, mitenkä kalatien suulle tehdään sellainen ramppi. Sinne nostetaan kivillä sellainen ramppi, että kaikki pohjaeläimet ja muut ja pohjakalat, jotka menee pohjan lähellä, pääsee nousemaan sinne ja löytää sen. Jos siellä on joku tämmöinen pitkä tai porkea tällainen, tai joku liikkuva rakenne siellä, mitä hienoja rakenteita on suunniteltu ja ehkä toteutettukin, niin ei sinne pääse mikään ryömimään ylös, sen pitäisi niin kuin uida siellä. Pohja eli jo ei välttämättä lähde uimaan mihinkään ylös. Se pitää olla suunniteltu niin, että pohjaa pitkin pääsee tämmöisen kalatien tai ohitusuomaan nousemaan. Ja tässä Hirvensalmen Kissakosken ohitusuoman yhteydessä voi nyt katsoa tätä suurakennetta tuossa oikealla. Siinä on ihan tavallinen, vaan ilman mitään teknisiä rakenteita se pohja vaan nousee sinne ohitussuomaan ja siitä kaikki kalalajit nousee läpi, mitä siellä esiintyy. 10 kalalajia on todettu siellä. Tässä on joku säynävä tai joku nousemassa. Videossa näkyy tuolla tämä tutkimuskin. Eli tämä näyttää toimivan kaikille lajeille tällainen. Miksi ei tehdä tällaisia? Tässä on yksi esimerkki pohjakaloille ja muille eliöille suunnitellusta luonnonmukaisesta kalatiestä. Tämä on Japanista. Ja tämän on toteuttanut tämä Shinkansen nopeajunayhtiö, joka käyttää tämän voimalaitoksen vettä, siis käyttää sitä sähköä. Ja on halunnut tehdä sellaisen asianmukaisen kalatien tänne. Nimenomaan halusivat sinne Tyynemeren lohia varten, siellä koiralohta nousee siellä. Halusin tehdä myöskin sitten tällaisen version, että sieltä nousee kaikki eliöt läpi. Ja tässä on, heillä on tällainen periaate, että siellä on tämä kalatie menee tuolla, näkyy tuolla vasemmalla. Ja sitten on näille pienille pohjakaloille suunniteltu erillinen ohitusuoma tässä etualalla.
Eli tämä on tämä kysymys, että milloin Suomessa yhtiöt ymmärtää tämän vapaan läpikulun merkityksen. Se on kansainvälisesti tuntuu olevan ihan selvä tämmöisille edistyksellisille yhtiöille. Ja Suomessa on vaikka kuinka monta yhtiötä omistaa näitä voimalaitoksia. Täällä on voimayhtiöt sinänsä, mutta sitten Kemijoella on vaikka kuinka monta näitä osakasta ja Suomen valtio on mukana siellä. Eli meillä on kuitenkin vesipuitedirektiivi, joka vaatii vapaata läpikulkua, niin ei siitä ole mitään seurauksia siihen niihin kalatiesuunnitelmiin, mitä meillä on tehty. Teknistä kalatietä tarjotaan, vaaditaan ja toteutetaan ja kuinka paljon ne maksaakaan. Ja sitten tässä tulee tämä kysymys. Tämähän on hyvä tämä Japanin idea. Tästä näkee sen, että on ajateltu kaikkia eliötyyppejä. Mutta miksei saman tien rakennettaisi luonnonmukaista, kunnollista pohjoitusuomaa, jota kaikki eliöt pystyy käyttämään. Eli se on nyt tämä perusratkaisu. Ja sitten tähän eliöiden kulun lisäksi on tämä toinen näkökulma, eli korvaavat lisääntymisalueet. Ja näitä on todettu Keski-Euroopassa, ja tämä on varmaan Euroopan suurin esimerkki. Tämä on Reinillä, Rheinfelden, kilometrin pituinen, 50 metriä leveä. Tässä on vähän mittasuhteesta kuvaa. Virtaama on normaalisti 10 kuutiota sekunnissa, huuhteluvirtaama 35 kuutiota. Ja siellä on todettu, vuonna 2012 oli tämä treuranta siellä, niin 34 000 kalaa. Tässä ohitusuomassa 33 lajia. Siellä on melkein kaikki lajit, joita esiintyy Reinillä. Vertailuna sitten, kun täällä on tuolla taustakuvassa näkyy oikealla se uusi voimalaitos, jonka rakentamisen yhteydessä toteutettiin tämä ohitusuoma, niin siellä on tekninen kalatie. Siellä oli vain muistaakseni 4000 kalaa. Ja oliko siellä parikymmentä lajia tai jotakin tällaista. Et joka tapauksessa tässä oli niin paljon enemmän lajeja tässä ohitusuomassa, joka on samalla korvaava lisääntymisalue. No sitten on tämmöisiä esimerkkejä. Tonavalta toteutettuna 10 kilometriä pitkä ohitusuomajärjestelmä näkyy tuossa kuvassa. Siellä on tämmöisiä haaraatuvia uomia 10 kuutiota sekunnissa. Eli tämä vaikuttaa olevan tämä 10 kuutiota siellä sellainen, jota siellä sitten käytetään näissä uomissa aika yleisesti virtaamaan. Eli näitä on toteutettu. No sitten on Kanadassa, siellä on korvaavia lisääntymisuomia tehty jo 50-luvulta Tyynemeren lohia varten. Ja sitten tässä on mielenkiintoinen esimerkki, ajatellen Atlantin lohta, joka elää tietysti Atlantin puolella tai Newfoundlandissa. Lainsäädännössä Kanadassa on kaikkia rakentamista koskeva biodiversiteetin no net loss -periaate, mikä tarkoittaa, että kun rakennetaan mitä hyvänsä, niin ei saa heikentää biodiversiteettiä. Jos se perustellusta syystä sitten heikkenee, niin pitää korvaamalla rakentaa uusia alueita, jotka on yhtä arvokkaita sen korvattavan asian suhteen kuin se menetetty asia. Tämä on ihan sama periaate kuin Saksan luonnonsuojelulaissa on ollut vuodesta 80 jo. Ihan sama periaate. Siellä arvioidaan, mitä menetetään, sitten tehdään esimerkiksi virtaavisia alueita tai karukkobiotooppeja tai kosteikkoja tai joku tyyppistä uutta habitaattia. Ja täällä on tämä Granite Canalin Compensation Creek. Ja tässä on näitä arvoja siitä, että 1,5 kilometriä pitkä, 30 metriä leveä suunnilleen, jossa on kuvatus alhaalla. 4,5 hehtaaria toteutettiin sitä korvaavaa lisääntymisaluetta yhden suhteessa yhteen. Siellä oli laskettu, että 4,5 hehtaaria menetetään koskeen ja rakennetaan uutta sitten vastaavasti. Ja siellä on todettu tällaisia poikasmääriä 50-150 kappaletta aarilla. Ja se on todettu tässä selvityksessä, että se on niin kuin enemmän kuin yleensä luonnonvesissä on siellä. Eli erittäin hyvin voi onnistua tällainen korvaava lisääntymisalue. No sitten mennään tähän Oulujoki-selvitykseen, joka löytyy netistä kyllä. Siellä oli lähtökohtana meillä nämä Kanadan kutukanavat ja poikastuomat ja uomat. Ja käytiin myöskin sen hankkeen yhteydessä Kanadassa katsomassa niitä siellä. Ja tässä yhteydessä tehtiin myöskin sitten virtaus- ja habitaattimallinnus. Tutkittiin, miten mallinnusta voidaan soveltaa ohitusuomien suunnittelussa. Tehtiin tämä yleissuunnitelma luonnonmukaisista kalateista, arvio uusista lisääntymispinta-aloista, joita tuossa esittelin kohta, ja sitten laskelmat lohen poikastuotannosta, ja silloin se oli aika teoreettista. Ja mä tein itse niitä laskelmia, ja mun ammattitaustani
nähden, niin se ei ollut ihan yksinkertaista, mutta kun lukee kirjallisuutta, ja, niin kyllähän luettua tekstiä pystyy ymmärtämään. Ja ei siitä nyt ole kritiikkiäkään tullut toistaiseksi ainakaan. Ja siellä nyt sitten oli lähtökohtana siis nämä saavutettavissa olevat poikastiheydet. Siihen arviointiin käytettiin juuri näitä ulkomaisia esimerkkejä, myöskin eurooppalaisia esimerkkejä hyvistä poikastiheyksistä tai realistisista hyvistä poikastiheyksistä ja sitten säilytysprosenteista, koska joka talvi yleensä se kanta pienenee, siis vuosiluokka pienenee. Mutta kuinka paljon, tämä on se kysymys. No meille tuli sitten, kun täällä Oulujoella ei sitten lähdetty heti näitä luonnonmukaisia hoitosuunnitelmia toteuttamaan, tosin tehtiin kyllä vähän tarkempi suunnitelma sinne yhteen laitokseen, mutta tähän välillä sattui sitten näin, että tuli tämmöinen suunnittelutilaus Imatran kaupungilta ja satuin olemaan sitten mukana tässä voittaneessa konsortiossa, joka lähti suunnittelemaan tätä. Suunniteltiin ja rakennettiin 2014 Imatran kaupunkipuroa. Sen tarkoituksena oli olla tämmöinen uusi lisääntymisalue Vuoksen taimenelle ja myöskin matkailumaisema keskeisenä, koska siellä on se Imatran koski, johonka muuten johdetaan aina silloin tällöin kellonaikojen mukaan 8 minuutin ajan ympäristövirtaama, siis maisemallinen ympäristövirtaama, mutta muuten näitä matkailijoita siellä ei ole katsottavaa muuta kuin se kuiva koski. Tässä huomassa on jatkuvasti tietenkin vesitys, 300 litraa kesällä, 150 litraa talvella suunnitelman mukaan. Ja sieltä tehtiin sitten, siellä on ollut Kaakkois-Suomen ELY-keskuksen jatkuva seuranta vuodesta 2016 alkaen. Siis on seurattu näitä sähkökalastettu poikastiheyksiä ja todettu, että nollikkaiden poikasten keskitiheys oli kahtena vuonna 16 ja 17 40 kappaletta aarilla. Ja säilyvyys yksivuotiaita oli 30 kappaletta, eli siitä voidaan laskea, että tämä säilyvyys se oli yli 75%. Ja tämähän on huomattavasti isompi, parempi säilyvyys kuin normaalisti luonnossa, useimmiten kuolee paljon enemmän. Ja paras alue, siellä oli 150 kappaletta aarilla. Ja jos nyt vertaa tähän Granit-kanaalin tilanteeseen, ihan samoja lukuja. Siis siellä oli 50-150, täällä oli ihan samanlaisia Imatralla taimeneillä. Ja sitten kun näitä vertailtiin niihin tuotantolukuihin, joita oli laskettu jo silloin 10 vuotta aikaisemmin tuonne Oulujoelle, niin ne osoittautui ihan saman suuruisiksi, eli ne on hyvin lähellä ja ne on siis edelleen, voisi sanoa, että niitä ei tarvitse tarkistaa sitä mihinkään, sitä kohta esittelemään. No sitten pohjaeläimistä tehtiin myöskin analyysi, ja jos ajatellaan vesipuitedirektiivin näitä luokituksia hyvästä ekologisesta tilasta, niin tämä uoma oli jo 3 vuoden jälkeen hyvässä, paikoin jopa erinomaisessa ekologisessa tilassa. Siellä oli siis näiden pohjaeläin indeksien perusteella. Ja myöskin ajatellen kalojen ravintona, siellä on riittävästi ravintoa. Nämä poikaset olivat erittäin hyvässä kunnossa näiden painoindeksien perusteella. Saanko kysyä, missä tilassa tuo oli, siis, jossa tuo uoma nyt nähdään ennen tuota rakentamista? No ennen rakentamista tämä kohta oli kivikkoa. Se oli täyttämättä. Siinä oli sähkölinjan takia avoimena pidettyä penfaikkoa. Miten se menee se Imatran koskeisen pääuoman suhteen tuo? Missä kohti tuo on? No tähän kuvaan nähden, se on tuossa vasemmalla puolella. Pato on tuossa, tuossa voimalaitos, yläkanava on tuon voimalaitoksen takana, se vesi hoidetaan sitä kautta ja tästä alas. No kun eihän tuota normaali ihmiset, minä olen käynyt monesti siellä, mutta eihän tuota, en minä olekaan tiennyt, onko moni muu tiennyt tuota? En minäkään. No, oletko käynyt vuoden 2015 jälkeen? No, en ole käynyt, mutta sitä en ole käynyt. Nythän se vastaan on poistossa. Koska hän oli Suomen kansallismaisema. Se on Kruunun puiston kansallismaisema, kyllä. Se ja tuo on siinä vieressä? No tämä on siinä kansallismaisemassa. Mutta kun kukka ei ole nähnyt sitä. Pitää käydä Imatralla. Niin kuin ihan yli sitä, missä on se näköala. Joo, mutta kun ei sinne pisi normaaliin. Siis jos menee, jos on siinä näköalasillalla, josta katsotaan koskinäytöksiä, kävellään siitä 100 metriä, 200 metriä itäpäin kohti voimalaitosta, niin, ja sitten kiepautetaan siltaa pitkin sen saman kadun alle, niin siellä on tunneli. Ja tämä
Imatran kaupunkipura menee nyt siinä tunnelissa. Sinne pääsee kalojen kanssa yhdessä sinne tunneliin. Se on oikein lemmetunneli. Joo, mutta turisti ei sitä ehkä kuulu. Kyllä sinne turistit osaa. Siellä on venäläisturisteja kyllä venäjän kieltä. Siellä kuulee enemmän kuin suomea. Tämä luomura, se on vuodesta 2015 vasta niin. Käynnistyllä. Kaikki se aika on mennyt, ei ole ollut. Eikö tuo ollut ennen sitä? Ei. Joo. Se riittää. No, mulla olisi tässä ollut tietenkin paljon Imatralta paljon lisää kuvia, mutta tämä ei kuulunut tähän esitykseen, mutta tuli ihan vihjeä. Tämä riitti, tämä oli hyvä ärsys. Tärkeä kysymys. Kyllä. No niin. Tuossa mä oon kalastanut tuossa, mä oon asunut Tuirissa 30 vuotta. Joo, no niin. Toimenpiteitä Oulujoelle. Täällä on hienosti kartassa tämä Koskikeskus. No, mä ehdottaisin ympäristön virtaamaan Merikoskeen säännöstelypadon kautta tai uuden voimalan kautta. Sinne voitaisiin tehdä uusi pikkuinen voimalaitos tuonne säännöstelypadolle, vaikkapa Kalatien viereen tuonne Pohjukkaan esimerkiksi. 30 kuutiota voisi olla ihan sopiva. Joku voi tutkia sitä sitten, että paljonko se pitää olla. Ja tämä niin sanottujen Kauneusaltaiden pohja, siellähän on koskea valmiina. Ne pitäisi kunnostaa. Sinne saadaan 16 hehtaaria uutta koskia. Ja sitten täällä näitähän on ansiokkaasti kunnostettu näitä Hupisaarten puroja siellä. Yläpäähän pitäisi tehdä luonnonmukainen kalatie, missä on tuo punainen nuoli tuolla, niin että siitä saadaan toinen kalatieversio. Oikea luonnonmukainen kalatie, koska nykyinenhän ei ole mikään luonnonmukainen kalatie. Siellä on teknisiä osuuksia. Sinnehän ehdotettiin luonnonmukaista kalatietä silloin, mutta ei se kelvannut silloin niille Oulun kaupungille siinä vaiheessa ainakaan. Mutta tässä on nyt tämmöinen hieno hanke, tämmöinen Merikosken kunnostushanke, niin että nythän siellä puhutaan Hupisaarten puroilla lähinnä siitä, että meritaimen voisi nyt lisääntyä siellä. Ja en ole nähnyt sieltä vielä, varmaan sähkökalastus tulee tänä syksynä nyt, että mitä sieltä löytyy. Mutta kyllä tämä pitäisi kunnostaa lohta varten koko tämä Merikoski, niin että se pääsee ja löytää sen näitä eri väyliä pitkin sieltä. Ja myöskin näihin puroihin mahdollisesti, ja että tässä on toinen nousureitti sitten tuonne ylös. Se on keskeyttä. Miten se Pekka nyt se sinun ideasi? Miten tämä suhtautuu siihen? Mä sanoisin, sanotaan joka jälkeen semmoisen muutaman minuutin pääpidettä kommentin. Okei. Okay. No niin. Kerätään paineita sitten kommentilla. No niin, mitäs täällä voitaisiin tehdä? Voitaisiin harrastaa koskimelontaa, kalastusmatkailua ja voitaisiin kehittää oikea koskimaksus. Tässä on jotakin vastaavia esimerkkejä. Mitä voitaisiin saada siitä, tunnette varmaan näitä hankkeita, tässä on tämä uusi Helsingin koski, vanhan kaupungin kosken pato, ja tässä on visio, minkälainen se voisi olla tuolla vasemmalla, joku on sen piirtänyt, se ei mitään mun piirtämisiä, mä en lähdettä löytänyt siihen. Sitten Tampereella on mielenkiintoinen tämmöinen Tammerkoskien vapautushanke, ja tässä on kuva, millainen se koski on siellä kuivana, kun siellä oli patotöiden takia, se oli kuivana, niin siellä hän koskee tietenkin pohjalla, mutta se on altaana tällä hetkellä, kun siellä on nämä neljä voimalaitosta osittain molemmilla puolilla jokea. Ja se on siis heitetty kaupungille, kaupungin virkamiesten myllytykseen tämä idea siellä, että vapautettaisiin Tammerkoski. Ja siellä sitten koskimelontaa ja kaikkea mahdollista virkistyskäyttöä kalastusta tietenkin. Tämmöisiä ideoita on nyt liikkeellä. Jotain vastaavaa Oulu. Täällä ei ole tietysti joululaisia oikein paikalla, mutta täällä on 30 vuotta asunut Tuirissa. Okei, okay. No niin. Siitä vaan liikkeelle sitten. Tunnen joka kivenettä tietysti. Joo. Annetaan sitä joku, mutta myöhemmin. Joo. No niin, sitten mennään tähän suunnitelmaan. Eli tämä Montassa tehtiin tämmöinen mallinnus tästä Ohitusuomesta, joka tällä tavalla kulkisi yksinkertaisena versiona. Siitä on monimuotoisempi ja parempikin versio tehty nyt sitten sen jälkeen, mutta se pantiin jäihin, kun siellä keksittiin tämä kiinniottolaite ja kaikki huomio on keskittynyt sitten siihen. Siellähän tehtiin selvityksiä kalojen liikkumisesta ja mikä olisi se paikka siellä ja niin poispäin. Ja se kiinniottolaitteen paikka valittiin siellä. Ja tässä tämä mallinnuskuvat vaan näyttää, että siellä on tätä vihreätä eli hyvää, ihan yhtä hyvää puolella kuutiolla kuin yhdellä kuutiolla. Että se virtaama määrä ei vaikuta siihen habitaatin laatuun. Eli me voidaan päästä hyvin pienellä virtaamilla periaatteessa, voidaan saada hyviä habitaatteja. Kunhan siellä nyt sitten on vaan ne olosuhteet semmoiset, että sieltä pääsee isot kalat nousemaan. Se voi tulla siitä sitten kiinni pienemmille virtaamille, että siellä rupeaa vähän matalaa, mutta kyllä ne mahaa viistää ja siellä varmaan voi mennä aika matalaksi.
niin kuin meillä on varraa se, tuota, näissä välivuotot pitäisi olla se 5 kuutiota ja muutenkin, että niin, se pelivarraa löytyy. Joo, kyllä. Tässä vaan, me haluttiin vaan selvittää, että kuinka pienellä selvittäisi, että se on tekosyy sanoa, että luonnonmukainen Pohjois-Suomi vie paljon vettä. Tähän on semmoinen yksi myytti, joka ne... Mitä niin. Ja sen takia vielä jopa siis sillä 300 litralla todettiin, että edelleenkin se on hyvä, mutta se kapenee tietenkin, pinta-ala pienenee. Ja tässä on kyse pinta-alan ja sitä niin kuin laadun suhteesta. Paljonko siinä olisi? Pinta-alaa tuossa Pohjois-Suomessa, pohjois-pinta-alaa. No siitä julkaisusta ne selvii tarkemmin. Mä en ota tässä niitä, mulla tulisi, ne kokonaismäärät tulee tuossa lopuksi mulla sitten vielä. Ja siitä voi lähteä laskemaan, että jos se nyt on sitten 4 metriä leveä tai 5 metriä leveä ja pituus oli muistaakseni, oliko se 6,5 metriä, niin siitä se voi laskea. Mutta oli 6,5 metriä. Kun mä moni muukin tietenkin kuin minä varsinkin, me ollaan tuossa kanjonissa kalastettu Kankaanpää Antin kanssa ja muuten, niin mehän ei koskaan ajatella näitä pinta-aloja, me ajatellaan virtausta. Saako kallaa, jos on virtausta tai onko roskaa, ja sitten me ajellaan siinä ja me saadaan roskaa. Tämä on niinku uusi näkökulma tavallaan. Se, mikä merkitys tällä pinta-alalla? Pinta-ala tulee vaan siitä, että nyt meidän pitää ruveta laskemaan tuotantopinta-aloja. Eli koska me lasketaan sitä poikasta kappaletta aarille esimerkiksi, niin siitä se tulee, että kuinka paljon se voisi tuottaa. Mutta kun se on kanjoni, tuo Pyhäkosken alapuoli. Se on kanjoni. Ei jokin ole pinta-ala muutu sitten. Mä puhun nyt jo Ohitusuomesta pinta-alasta. Eli kehittäisi joki vaan siitä, Tämän uoman leveydestä ja siinä olevasta pinta, tästä mikä nyt on tässä todettu, että se on tätä lisääntymisaluetta, tämä vihreä esimerkiksi, niin paljonko siinä on sitä pintaa, koska ne... Niin puhutaanko me nyt niin kuin Muhoksen Pyhäkoskesta? Ei, puhutaan, tämä on Montan. Monta. Se on tuolla kuvassa oleva tuo sininen. Joo, sori. Mä puhuin niin kuin äsken niin kuin Leppiniemen Pyhäkoskesta. Joo, se on se joki on ongelma. Mä pystyn kertomaan. Eli nyt tässä on kysymys, tämä Montan tuo vihreän pää, tuo nuppi tuolla, niin se, siinä on nyt se kalatiska. Eli tämä lähtisi, tämä kalatie tulisi tuota tietä pitkin, tien kuvetta pitkin ylös, kun siellä on käynyt sillä Montalla. Niin tien kuvetta ylös, alittaisi tien ja sitten puhkaisi sinne yläpuolelle jokkeen. Eli puhutaan nyt pelkästään kalatiestä ja sitten tämä... Muuta on ihan muuta, eli tuolla kuvassa näkyy tuo piirre. Leppiniemessä taas se voisi kulkea sitten kaukana sieltä niin, kilometrien kautta niin tuota Leppiniemen yläpuolelle. Eli lisääntymisalueista ja niin, nousualueista on niin, lisääntymisalueista. Eli se kalatio, kun se tehdään luonnonmukaisena, niin se on samalla myös kutu- ja poikastuntoa. Niin. Joo, mutta mä katson nyt lähinnä, että mä itse pyydän. Joo, se on eri asia. Näissä ei tietenkään kanssa pyytää, silloin lähtee. Vähän poikastuntoa huomioon. Yksi tarkistus, jos olet, niin siis näillähän on... ympäristöluvat näille ohitussäädöille. Mm. Onko se, niin kuin, se lupa tuollaiselle suunnitelmalle, mitä sä esittelet, miten kauan luvat ovat voimassa yleensä? Kyllä ne varmaan on voimassa, eikä ne vanhene miksikään. Siis tähän se lupa on haettu vähän paremmalle suunnitelmalle, eli se on tässä yläosastaan vähän monimuotoisempi. Ei mulla nyt sitä tässä esittää, mutta periaatteessa... Mutta käypäinen suunnitelma. Kyllä joo, se on ihan käypäinen. Paitsi, että se on... Joo, ihan kohtaisesti. Siis sen takia se on huonompi se suunnitelma, että siinä oli ajateltu, esitetty tämä koko tämä loppupää teknisenä kalatienä, koska se suunnittelijaporukka ei katsonut mahdolliseksi tätä luonnonmukaisesti tätä alapäätä. Eli se on rakokalatienä. Tosin ehkä se oli ajateltu, että se on kivettynä se pohja, mutta ei siis toimi kaikille eliöille ainakaan se versio. Niin, tuossa pisti silmään tuo, kun tuolla Montessahan menee vähän tavallaan sitä vastaavaan. Siinä tukkiränniä ei ollut, mutta Leppiniemessä niin miksi se pitää noin jumalattoman kaukaa kiertää, kun siinä on se vanha tukkirännin pohja, joka tulee. Onko siinä joku idea? Jos sen tukkirännin kohdalla se on niin jyrkkä siinä Pyhäkoskella, että sitä on hyvin vaikea saada kalatietä. Kyllä sitä jonkunnäköinen tekninen rakokalatie saattaisi saada toimimaan sitä. Kyllä se hirveän jyrkkä se on tietenkään se tukkirännin kohta, mutta se on yksi mahdollinen kalatien paikka, mutta ei oikein hyvä luonnonmukaisen kalatien paikka. Maalassa se lääkkiä tuntuu helpolta, mutta asiat ei aina näin tietenkään ole. No, siis, tässä on nyt tutkittu tällainen linjaus Pyhäkoskelle tätä toista rantaa, kun se tukkiränni menee siis tuolla
tuolla vasemmalla puolella. Tässä on loivempi täällä rinteessä, siinä on etsitty sellainen terassimainen kohta, josta saa tällä tavalla mutkitellen juuri sopivan kaltevuusen. Alle 5% ei herra lisää tuo. Hei, nyt annetaan luennoksen ja rauhaa tätä lopuksi keskustelua. Sanotaan näin, että tämä suunnitelma on esitetty 10 vuotta sitten, mä en ota kantaa nyt siihen. Mä voisin nyt suunnitella sen eri tavalla, mutta tämä on, nyt tämä on tutkittu maastossa, tämä on mahdollinen. Ja tässä on nyt tällainen, esimerkiksi tämä suualue, siinä on 2 eri haaraa, ja tämä on tyypillistä kansainvälisesti, että on siis 2 vaihtoehtoista nousupaikkaa. Ja näistä toinen haara voi olla sitten tehty esimerkiksi kaikille eliöille. Tämmöistä on näkynyt. Ja toinen on sitten vaikka parakokalakia, jos se on, katsotaan välttämättömäksi esimerkiksi maaston jyrkkyyden ja kallioisuuden ja muun takia, että sinne pitäisi louhia varmasti joka tapauksessa. Mutta tämmöisiä pituuksia 2,7 kilometrin asti, koska nyt tämä on tämä suora linjaus, mutta sinne voidaan tietenkin tehdä samalla tavalla mutkia kuin Imatran kaupunkipurossa, jos halutaan sitä pinta-alaa ja poikastoimintoalaa nimenomaan lisätä. Mutta onko niin, että siis tällekin on periaatteessa lupaa? Ei ole. Ei ole. Ei tämä ole. Tätä milläkään kalateille se on se lupa? Tähän varmaan tekniselle kalateille tuohon huomalaitoksen niin, yhteyteen. Okei, okay, ja sulla ei ole siitä minkään. Ei mua ole kiinnostunut se kohta. Niin ymmärrän oikein. Ja mitenkä salakalastus ehdottee? Ei. Missä vaiheessa on keskustelu? No sitten lopuksi. No salakalastus, se on sitten sosiaalinen kysymys ja valvonta ynnä valvontatekniikka ynnä muu kysymys, että se on oma. Siinä on paljon tekniikkaa. Mä olen vaan suunnittelija. No niin, joko. No niin, tässä on sitten tämä aikaisemmin mainittu Montta Pyhäkoski pitkä ohitusuoma. Ja nyt tässä näkyy tässä alhaalla, siellä näkyy sinisellä tämä sama lenkki kuin oli tämä lyhyt kalatie, että saadaan kalat nousemaan tähän Montanlampeen, mutta siihen voidaan kylkeen sitten tuoda tämmöinen pitkä, että se laskee, että se voidaan hyödyntää sitten jatkoversiona. Ja siellä on maastossa tutkittu sitä, siellä on näkyy halkkana, violettina toinenkin vaihtoehto ja tuolla keskellä hiukan. Ja yläosa on ihan yksilitteinen. Erittäin helppo maasto ja siellä näkyy tämä pituusleikkaus. Se näkee tuolla alkupää on vähän jyrkempi ja siellä se menee ihan maastoa myöten. Siellä keskellä yksi kohta, jossa joudutaan menemään tämmöisen laakson yli, eli joudutaan täyttämään ja sitten se puro meneekin alta sieltä. Se on semmoinen 150-200 metriä pitkä osuus, mutta aika helppo. Koska joka tapauksessa jouduttaisiin leikkaamaan tässä suu tällä loppupäässä sitten jonkun verran enemmän, niin maitahan voidaan liikutella sitten ja täyttää siihen mikä ongelma. Lähteekö vielä sormella, miten se menee siitä? Lähtee siis täältä, siellä on valmiita rakenteita täällä ylhäällä, ei kun, joo, siis täällä Pyhäkoskella. Se menee täällä, menee tämän päätien ali täällä ja kiertää täällä tämmöisen mäen. Sitten on haettu semmoinen, ettei tarvitse paljon kaivaa. Kaivetaan vaan uomaa siellä. Ja tässä tulee tienvartijan taas uudestaan. Tässä menee tien ali, menee tien tätä laittaa ja täältä sitten menee joko kauempaa tai suorempaa. Ja sitten tässä on vähän hankala paikka tässä lähempänä tätä kalaviljelylaitosta tässä mäessä. Joudutaan tähän rinteeseen vähän sen pengettämään sitä ja tietenkin tiivistämään, että se lähde suotamaan, mutta tämä on kaikki maanrakennustekniikkaa ja tehtävissä. Imatran kaupunkipurokin jouduttiin tiivistämään aika paljon, on siellä vuotojakin ollut, koska se on se louhikkoon, täyttömään louhikkoon tehty, siellä on voimalaitosten louhikkoa sitä työmaajätettä, niin. Mutta tämähän on kaikki tehtävissä. Tätä ei ole Vuhoksen kunnossa, Kyysti voi sanoa pitkälle ja Esko luottavuus meitä. Tätä ei ole Vuhoksella koskaan esitetty minun tietääkseni, vai onko? Ei ollut julkisessa keskustelussa, ei varmaan ohjausryhmä laajemmin. Minkälainen vastaanotto tämmöiselle oli? Siis mä kävin läpi kaikki maanomistajat, tai tärkeimmät maanomistajat, jotka oli tässä varrella, koska mä en uskaltanut muuten esittää. Mutta Vuhoksen kunnallispolitiikassa ei ole esitetty. Minä en näin. Siitä mä en nyt tiedä, mutta mä kävin maanomistajat läpi, koska he on asianosaisia, mutta kaikki suhtautuu erittäin myönteisesti. No, mitä sanoo Kyysti ja Esko, mutta myöhemmin sitten. Mä en ollut silloin mukana edes tuossa prosessissa, mutta en niin ole havainnut tämän käsittelyä meidän organisaatiossa. Tämähän on tärkeä, hirveän tärkeä asia. Siksihän mies on täällä. Niin. Ja otetaan tässä sitten tämmöinen yhteenveto keskustelusta. No niin, mä jatkan varmaan nyt tässä vaiheessa eteenpäin.
Voidaan palata näihin kalahankin sitten, jos tarvitaan. No sitten tässä on tämmöinen ehdotus, joka oli esillä silloin sen suunnittelun yhteydessä, mutta sitä nyt ei kirjattu tähän suunnitelmaan, nimittäin tämä Poikajoki-Moisjoki-yhteys. Ja tässä on ainoastaan 2,5 kilometriä tältä Utasen voimalaitoksen yläpuolelta matkaa, joka pitäisi kaivaa erittäin helppoa maastoa. Se on hyvin lähellä maanpintaa siellä tämä joenpinta tässä kohtaa. Ja sitten tätä Poikajokea pitäisi syventää jonkun verran, jotta se saadaan kaltevuutta riittävästi siihen. Ja sitten pitäisi kunnostaa tietysti, sitä saataisiin aivan erinomainen tällainen tavallaan Oulujoen uusi sivuhaara. Ja Muhosjokeen Oulujoen pääuoman vettä, vedenlaatu tietenkin paranisi Muhosjoessa, siitä voitaisiin saada lohen lisääntymisvesistö ja yksi tällainen niin kuin nousureitti. Sikäli kun se löytää sen tuolta Muhokselta, se on kysymys tietysti, että kuinka paljon pitää olla virtaamaa, jotta se veden haju, johon tulee mukaan tätä suovesiä, että se niin kuin kiinnostaa lohia. Kirkkosaaresta se lähtee. No tässä on sitten nämä pituudet, mitä siellä on, 28 kilometriä Poikajokea, 17 kilometriä Muhosjokea ja sitten tässä on taas tämä, että 28 hehtaaria, jos se on 10 metriä leveä. Mä en ole käynyt katsomassa sitä, en tässä mitannut tarkempaa, kuinka paljon sitä pinta-alaa, mutta se on näin tällä tavalla laskettu. Ja tätä pitäisi tutkia nyt sitten, mikä olisi se sopiva virtaama ja miten ne sekoittuu nämä eri vedet. Säilyykö siellä esimerkiksi kuitenkin jonkunlaista, koska nämä usein nämä joet, eri värisetkin joet yhtyy, niin ne on aika pitkään ja säilyy erillisinä siellä ne virtaamat, joka olisi tärkeää, että tämä pääoman vesi mahdollisimman hyvin sitten olisi haistettavissa tuolla mahdollisimman alhaalla vielä. Joo, kiitos. En ole julistautunut puheenjohtajaksi, mutta Esko oli kopas lyhyen. No, oli kohtalaisen lyhytkin. Tuo on mielenkiintoinen aihe. Minä olen sen nuorena poikana, en tiedä mistä liian päähän tullut, että kartassa katsottuna tuon saman tilanteen, että miksi ei voida noita tuluvaa vesiä panna Muhosjoen, Poikajoen ja Muhosjoen kautta, että vesi parannisi. Ja se oli ajatuksena, niin sitten hämmästyn, kun oli Tervareitista Muhosjoessa, oli Lukka Veikkovainen ja toimittaja, niin tästä aiheesta oli tehnyt jutun, että no nyt ollaan samalla linjoilla. Ja mitä se niin kuin tarkoittaa sitten käytännössä, kun tämähän ohittaa sitten tavallaan nämä muut voimalaitokset, että niin kuin Lohen ja muun nousun kannalta, niin nehän menisi sitten suoraan ja ei vielä Oulujärveen, koska on siellä voimalalta edessä vieläkin. Mikä tällä on niin kuin sitten se? No, tämä olisi nyt yksi versio siitä, että tällä päästään monesta voimalaitoksesta saman tien ohi. Ja mä sanoisin, että tämä pitäisi vaan tehdä sen lisäksi, että tehdään nämä ohitusvoimat jokaisen voimalaitokseenkin. Joo. Ei tämä ole pois siitä, etteikö sinne saisi tuohon pääuomaan tuolle matkalle nousta myöskin lohdalle. Mutta pitäisi etsiä, tässä on vaan etsitty kaikki mahdollisuudet, jotka voidaan toteuttaa jossakin järjestyksessä, mikä voitaisiin päättää ja mikä katsotaan ensisijaiseksi, mikä katsotaan helpoimmaksi. Tämä on kaikkein halvimpia versioita tämä. On kyllä hyvä idea. No niin, sitten mennään eteenpäin. Tässä tämä pälli. Tämmöinen versio tutkittiin siellä. Saadaan erittäin helposti luonnonmukainen ohitussuoma. Siinähän laskee tämmöinen pieni puro tässä, niin sitä se hyödynnettäisiin. Se laskee vielä tähän vanhaan kuivavuomaan. Tästä ei saada vesittämällä kovin paljon, ainoastaan 0,7 hehtaaria. Mutta en ota siihen kantaa sen enempää. No sitten tämä Utanen ja Alautossa, tämä murheenkryyni täällä. Siis tämä Sotkakosken ja Utakosken korkeusero, nehän on hyödynnetty tässä Utasan voimalaitoksessa täällä Rinkulassa. Ja sitten on tämä 11 kilometrin pitkä alakanava kaivettu ja pengerretty Oulujoen ja Utajärvenkin läpi. Ja tähän mä joudun sitten silloin tähän toimitukseen silloin ihmeessäni tähän hankkeeseen, kun tämä oli viimeisteltävänä. Ja täällähän on laatuongelmia sitten tässä veden laadussa täällä pohjoisessa altaassa, koska sinne tulee vaan tämä Utosjoen vesi ja nämä perukat on seisovaa vettä käytännössä täällä. Ja sitten tässä on tämä Alautoksen voimalaitos, josta menee tämä Utosjoen vesi tänne alakanavaan. No silloin aikanaan 10 vuotta sitten selvitettiin näitä ohitusuomia Utaseen tuonne alakanavasta, ja siellä on tämä lyhyempi versio ja pitempi versio, oikein niin pitkä kuin sinne saisi tehtyä.
Ja nyt mä ehdottaisin tässä vaiheessa Utakosken uudelleen rakentamista kahtena eri koskena, niin että saataisiin tämmöinen virtaus näihin kumpaankin uomaan molemmin puolin tätä alakanavaa. Ja itse näihin Utasen yhteyteen tulisi nämä koskialueet 7 ja 11 hehtaaria, ja nämä mahdollistaisi nyt kaksi eri nuosureittiä kaloille. Ja pohjoisen altaan vedenlaatu paranisi, kun siihen tulisi tätä pääuoman vettä. Ja alautoksen voimalan käyttöä voitaisiin jopa tehostaa tässä tilanteessa, eli osa tästä vedestä saataisiin hyötykäytettyä siinä alautoksen voimalaitoksessa. Eli se olisi kokonaan hukkajuoksutusta voimayhtiön näkökulmasta. Sitten tänne eteläiseen altaaseen, sinne ei saada mitään pikkuvoimalaa tehtyä, eikä sitä saada hyödynnettyä. Kirkonkylän kohdalle muodostus uutta virtavesialuetta 17 hehtaaria, tuo kapea uoma tuossa. Sehän menee aika kapeaksi sitten siellä, mitä nykyisin johdetaan sitten minimivirtaamaan. Siitä olisi erittäin vuolas, nopeasti virtaava, yli metri sekunnissa varmasti olisi sitä virrannopeutta koko ajan siellä. Mutta siitä olisi näyttävä vesiaihe Utajärven keskustaan. Tämä olisi niin kuin sellainen uusi maisemallinen korvaus myöskin tälle menetetylle Oulujoelle siinä keskustassa. Ja sitten täällä alapäässä, sinne tulisi jopa 56 hehtaaria uutta virtavesialaa. Kuinka paljon se on koskea, niin se pitäisi selvittää. Ja kuinka paljon sinne voidaan tai tarvitaan vettä, jotta näin leveä uoma muodostuu koskeksi. Että tuo äskeinen virtaama tuossa, sen takia mulla oli niin hyvin venyvä 5-20 kuutiota arvio, paljonko pitäisi johtaa, mutta pitäisi selvittää, että onko 5 kuutiosta yhtään mihinkään, tuskin ei, vaan tarvitaan jotain ainakin 10 kuutiota tai 20 kuutiota, jotta tuosta tulee koskea, mutta siis se vaikuttaa hyvin lupaavalta sinänsä. Ja tämä oli esillä kyllä tämän 10 vuotta sitten suunnittelussa, ja siitä on jotakin mainintoja myös tässä suunnitelmassa tästä vesittämisestä, mutta ei tällä tavalla ihan näiden koskien palauttamisesta, koska niin, näin isosta virtaamista ei uskaltanut puhua silloin siinä vaiheessa. Tämä tulee niin kuin vanhan Sotkakosken palauttaminen. Tämä on Sotkakoski tässä tapauksessa tämä nimenomaan. Täällä olisi sellainen yleisö kysymys jo tuohon aikaisemman monttaan, mutta varmaan se tähänkin voi soveltaa, että montako metriä uoman pitäisi vähintään olla koko sitä leveyttä varmaan. Jos joki on 100 metriä leveä ja uoma 6 metriä, vesihävikki olisi yhtiölle 6% per uoma. Eli vesivoimaa jäisi edelleen 94%. Tällä tavalla tämä kysyy. Joo, no laskelmat voi olla ihan oikein suuntaisia. Mä en ole lähtenyt laskemaan tässä nyt. Mehän laskettiin hyvinkin tarkkaan näiden itse ohitusuomien, pienten ohitusuomien tarvitseva virtaama. Ja ne on siinä julkaisussa selvitetty, mutta tässä tullaan vähän isompiin virtaamiin, aika paljon isompiin näiden koskien vesittämisessä. Nyt, että kuinka paljon se vie, niin siitä pitäisi tehdä omat laskelmansa. Tuliko näihin aikaisempiin malleihin silloin minkälaista niin kuin virallista vastausta vesivoimayhtiöön tai muuta päätöksentekijöitä, vai näin vaiettiinko ne vankit? Vaiettiin. Puheenjohtaja, mä haluaisin, että avaa tässä nyt keskustelu jossakin. Faktat on tärkeitä. Mutta minusta tuntuu, että keskustelua aiheita paljon. Eikö jaksa piedellä, jos minkä verran sinulla menisi aikaa? Niin äsken me nähdään, että on jo esitys käynyt loppuun. Ja niin, ehkä se oli paras ratkaisu. Auttaisit vähän. Joo. Mä tiedän, että sulla pysyy hyvin siellä kielellä. Kiitoksia. Mä olen puolessa välissä mun esitystä ja lopussa ei ole näin paljon asiaa. Mä olen puhunut tässä aika paljon, mutta lopussa tulee kuvia. Ilta 9 muuten ollaan täällä, jos ei tule tehdä järjestyksestä. Joo, no sitten nuojua. Tässä on tämä ohitusuoma-versio, siellä on luonnonuomia, joita voidaan hyödyntää. Ja tässä taas tämä kosken vesitys. Siellähän on kuiva koski olemassa, joka saadaan ympäristövirtaamilla 7 hehtaaria sieltä lisääntymisalueeksi. Ja ohitusuomahan toimisi hienosti tämän koskenkin yhteydessä, eli siitä olisi tämä nousuyhteys sitten tuonne ylös. Ylhämässä tutkittiin molemmille rannoille, sinne sai 2-3 kilometriä pituiset uomat ja Jylhämässä sitten myöskin koskien ennallistus. Siellä on nämä vanhat uomat, ja mä tulkitsen kartoista, että se on mennyt kahtena eri haarana siellä, jotka olisi tämä vajaa 20 hehtaaria ja 16 hehtaaria.
jos sen voisi tehdä tuon Alkanavan viereen, siinä on ollut ilmeisesti Koski myöskin, tai siinä on kyllä tämä Siitarinkosken nimikin kartassa vielä esiintyy, että siinä se on ollut, siihen on tätä Alkanava kaivettu. Kyllä se on vanha Raappana Budassa oikein. Aha. Onko siinä ollut oikein Koskea sitten ollenkaan? Siinä on ollut ihan kunnon virtaava, siinä rakennus, kyllä rakennusaikaan siihen ohjattiin koko Oulujoen. Joo. Se on aika iso. Mutta se ilmeisesti on aika syvä, että se ei koske ihan varsinaisesti se Budas siinä vai? Kyllä, se on koskee, jolla sama kulutuskorkeus ihan ollut. No tässä on, kun pitäisi tutkia se, että sitähän voidaan tarvittaessa jopa täyttää, jos halutaan siitä niin kuin matalampaa koskea pienemmällä virtaa, mutta se pitäisi kunnostaa sitten koskeksi. No, tämä itäisen Pohjois-Suomen, joka meni siis täältä näin, niin sehän meni juuri sillä tavalla, että myöskin näitä pitkin, sitä Pohjois-Suomaa pitkin talolla olisi päässyt yläjuoksulle. No sitten tässä on tutkittu nyt tällaisia versioita, eli yhdysuomia luonnonpuroihin näistä ohitusuomista, jotka lähtee täältä molempia rantoja. Tästä vasemmanpuolimaisesta saataisiin yhteys tänne tällaiseen yhteen puroon, joka laskee tuonne, nätisti tuonne uuteen ennallistettavaan Nuojuon koskeen. Eli täällä olisi yksi sellainen nousureitti suoraan Nuojuon alapuolelta tänne ylös ohittain kokonaan tämän Jylhämän. Ja sitten tuolla toisella rannalla on alhaalla yksi Nuojuosta alas luonnonpuroon, helppoa maastoa, sinne saadaan ohitusuoma. Ja sitten tässä täällä oikealla rannalla on tuonne Kutujokeen, joka on siis tämä tärkein mahdollinen lisääntymisvesistö, niin saataisiin yksi ohitusyhteys tästä ohitusuomista täältä. Että tällaisia, nämä on erittäin helppoja versioita. Näetkö sen Kutujoen, missä se on tuo? Joo, tämä näin. Tuttu paikka, joo. Eli sinnehän niitä nyt yritetään sitten saada siirtyä. Eikö se tule Paatijärvestä sitten, kun tulti? En. Paatijärvestä ei tule Kotermeen. Ei, kun Otermeen Paatin kumpi. Niin kumpi. Joo, toinen. Sori. Periaatteessa Paatti on vaan. Joo. Tässä on laskettu näitä pinta-alueja 6 hehtaaria näihin uomiin. Sitten tämä alasvaelluskysymys. Sehän pitäisi ratkaista myöskin. Ja nyt IOillahan on siellä Haapakoskella selvitettävänä tämä ohjausseinämä, joka on tehtykin sinne. Ja siitä nyt odotetaan tietenkin kokemuksia, että saadaanko ne ohjattua sen, että ne joutuisi sinne turbiinivirtaan. Eli meillä on hyvä esimerkki kyllä, jota voidaan sitten selvittää. Se, että kummin päin se on, eli kumpaan suuntaan se ohjaa kaloja, niin se yleensä se yritetään se yläpää tehdä rannalle sinne, niin se voi rajoittaa vähän sitä, että saadaanko näitä ohjattua ohitusuomaan, mutta näyttäisi siltä, että Oulujoella nämä voitaisiin useimmiten johtaa ohitusuomaan ne kalat. Tai ennallistettavan koskeen, joka on se paras paikka, mihin ne alasvaeltavat sitten voidaan johtaa. No tässä on sitten laskettu Oulujoelta näitä pinta-aloja ja tuotteita. Ohitusuomia laskettiin siinä selvityksessä 11 hehtaaria pinta-alaa ja nämä kosket yhteensä oli 147 hehtaaria. Ja tämä on 25% näiden koskien ala siitä koskialasta, mikä pääuomassa on aikaisemmin ollut. Eli sen verran saataisiin korvattua. Nelisosa. Tässä on nyt laskettu näitä tuottoja, tällä, mikä pidetään yleensä tämä 400 smolttia hehtaarilla. Niin 58 800 smolttia ja ohitusuomista 22 000 smolttia. Ja siis tämä, mikä Imatran puron selvitys vahvisti, niin tämä 20 smolttia aari, eli 2000 smolttia hehtaari, joka on paljon isompi kuin luonnonvesissä, niin se on realistinen, koska siellä on turvalliset olosuhteet ja tämä talvisäilytys on hyvä. Sen takia näillä ohitusuomilla on iso merkitys, vaikka pinta-ala on pieni, mutta niiden tuotto voi olla iso. Sitten tämä Poikajoki ohitusuoma 11 000 smolttia, yläosan puroista 2400 ja saadaan yhteensä 94 000 smolttia vuodessa ja verrataan nykyisiin istutusmääriin, niin tämä on 34%. Ja tästä nyt voisi sanoa, että se on jo aikamoinen määrä luonnontuotantoa, mikä olisi mahdollista saada ja todennäköisesti mahdollistaisi elinvoimaisen kannan. Se, että onko sitä kalastettavaksi, niin se on sitten oma kysymyksensä. Tällaisia arvoja saadaan. Kiitoksia. Tässä on Oulujoen osalta, ja sitten voidaan jatkaa muita jokia. Joo, kiitoksia.
Sen verran kysyisin, että miten, minkälainen kiinnostus noita muiden jokien kohtaan nyt se on ja onko täällä? Koirajoki kiinnostaa minulla ainakin perhokalastajia. Mutta nuo ylemmät joet, Ei-joki ja Kemijoki, joista oli luvattu vähän. Joo, kyllä on hyvä käydä sitten myös läpi, mutta jutellaan tässä Oulujokeen ja ihmisiä. Joo, voisi ottaa esimerkkinä sen Iijoen uiskarin. Joo. Se on lähelle ja se on onnistunut. Mä tunnen Hartaan selän ja kaikki nämä hyvin. Hirveän perusteellinen kiitos esitys. Ja nyt on sitten semmoinen juttu, että mä oon Vuhoksella tosiaankin niin Esko on pitkälti ja poliitikko, minä en sinänsä ole se poliitikkokaan, mutta kalastaja. Mutta se, että missä, miten nyt, mitä voitaisiin tehdä kuntatasolla, tietenkin on kuntakuntaa. Oulu, Kajärvi, Vaala, Oulu ja Oulu. Ja Hupisaarilla tapahtuu hienoja juttuja, jos se pellaa. Siis teidän virtaukset. Ja siinä on se vanha voimalaitos, sä tiedät sen, mikä Oulu sai 20-luvulla sähköä siinä. Mutta mitä me voitaisiin tehdä, siis ihan konkreettisesti, ja Kyöstikin voi, vähän voi Kyöstikin ja Eskolta, mitä Vuhos voisi tehdä? Siis nyt en puhu ohjelmista eikä suunnitelmista, vaan konkreettisia, pikkusia juttuja. Sehän menee pienillä askelilla ilmeisesti eteenpäin. Ja minä kalastan kanjonissa tuossa alapuolella ja Vuhoslommellakin ja sitten Sotkajärvellä ja minä tiedän suurin piirtein sen tilanteen. Niin, sanokapa, niin Kyöstikin on pitkän linjan virkamies ollut tämä meidän Eskon poliitikko. No siis, en tiedä, kyllä tällä se paras vastaus on, mutta ei minulla ainakaan ole mahdollista läheskään kokonaisuutta tuossa arvioida hyvin, mutta pieniä asioitahan tehdään jatkuvasti, satoja tuhansia pannaan vuodessa näiden OMO-hankkeiden kautta, mutta itse näin sillä tavalla, että jos oikeasti lähdetään nyt ajamaan, niin kuin minun mielestä pitää lähteä ajamaan näitä luonnonmukaisia väyliä, niin silloin puhutaan jo hallitusohjelmasta ja vesilakimuutoksista ja näin edelleen. Mutta mitä kunnat voivat tehdä, niin kuntien pitäisi ryhdistäytyä ja palata siihen ajatteluun, jota joskus on varmaan vähän karkeran kuuloisena kuullut ja puhetta, että nämä pitää nämä menetykset korvata ja se on tämän alueen elinvoimalle niin iso tekijä. Siinä vaaditaan vaan sitä. Tällä hetkellä mehän mennään hyssytellen ikään kuin, että venettä ei keikuteta ja ettei vain nyt suututeta muita osapuolia, lähinnä energiateollisuutta. Mutta pitäisi lähteä yhdessä rintamassa, yksissä tuumin sovussa, yhteistyössä hakemaan näitä uusia vaihtoehtoja. Ja mun mielestä se aika on nyt hyvä, kun sitä vesivisiota tehdään, että se on ihan oikeasti nyt tätä tilaisuutta, ei saisi päästä käsiksi. Anteeksi. Mä sanoisin, että näitä voisi ihan hyvässä sovussa voimayhtiön kanssa ajaa. Ei tässä olla niin isoja ristiriitoja. Kyllä voimayhtiö tietää ympäristövirtaimet hyvin tarkkaan esimerkiksi ja tietää nämä mahdollisuudet. Kyse on vaan siitä, että mitä tehdään niin sanotusti vapaaehtoisesti ohi kaikkien näiden nykyisten lupaehtojen, joita jostakin syystä ei haluta lähteä avaamaan. Tai jos lähdetään nykyisiä istutuskompensaatioita korvaamaan näillä systeemeillä, joilla mahdollistetaan luonnonlisääntyminen, niin tämä pitää katsoa niin kuin nämä kaksi reittiä, vapaaehtoinen ja sitten se, että tosiaan tulee lupien muutokset. Mä en käytä enempää ehkä puheenvuoroja, mutta notarisvaltakunnan jäsen tosiaankin, ja nyt on Vuhoksella hankittuja, siitä on tavallaan tasapuolitisen ohjelma. Mutta ei nyt vielä tarkennaan. Mä haluan, että eihän se voi kunnalta välttämättä paljon maksaa. Mutta kuka tekee ne esimerkiksi kuntatasolla tai maakuntatasolla? Tässä on paljonkin ollut maakuntatasolla, mutta mä vaan kiinnostan tietenkin kuntatasollakin nyt. Että eihän se voi maksaa paljon, siis jos konkretiaa.
Ja siitähän osa maksaa valtio tai sitten osa muun päälle ihmiset ja näin. Joo, ehkä joku muu. Joo, me ei varmaan täällä nyt voi sitä kunnan puolesta konkreettia luoda, mutta me voidaan nyt niin kuin itse kukaan niin tässä on pikkuikäni tässä joen varrella ollut ja elänyt ja kalastellut ja toki muuallakin, mutta asun Leppiniemessä sillä museossa ja tuossa on yksi kalatien suuttumis näköjään mun asunnosta niin semmoisen saavutin päähän. Se Leppiniemen kalatien suu siellä yläpuolella, josta se puhkasi sitten se. Se, että mitä me tarvitaan, niin kunnat on ja kunnat toimii, kunnat toimittaa erilaisiin näihin hankkeisiin ja muihin, niin henkilöt kunnan puolesta sinne. Se on kuntien rooli, me ei täällä sitä voi. Mutta mun mielestä me tarvitaan täällä nyt sitten oma voima, johon niin kuin kalamiehet, asukkaat ja muut, tai jokivarsi, joka toimii sitten vastavoimana tai vastavuorona siellä keskustelussa niin jokiyhtiön kanssa. Eli tähän on puuttunut koko ajan. Eli siellä puhuu kunnat, virkamiehet ja vesivoimayhtiö. Täällä on valtuutettuja paikalla. No kyllä näin, mutta tämä nyt me tarvitaan näiden vesiemme takia niin kuin tämmöinen yhteinen kokonaisuus, yhteinen nimittäjä, joka hakee näitä arvoja ja näitä kunnostamisasioita ja muuta. Eli Oulujoeltahan meillä puuttuu. Pekka on Oulujoen reittiin osalta tehnyt kymmenien vuosien työn, käytännössä on pistänyt itse siinä velliin ja se arvokasta työtä ja arvokasta pohjaa, mutta me tarvitaan siinä uusi alakko. Eli onko se uusi Oulujoen reitti vai onko se joku muu, mikä se on, jolla me lähdetään hakemaan. Lupaan palata tähän kokonaisuuteen vielä, mutta Mikalla oli kyllä. Joo, kiitos. Tietenkin on tärkeää tämmöistä kansalaisjärjestäytymistä ja yhdistoimintaa ja vaikuttamista tapahtuu, mutta kun täällä on valtuutettuja paikalla, niin kuntavaltuutetuthan voi kutsua hänet luennoimaan valtuustolle nämä sama asiat Muhoksella ja Utajärvellä ja Vaalassa ja muuta. Ja tämä oli jo varrella ja samalla tavalla Iijoilla ja Kemijoilla. Ja tässähän on tämä aikaisempi selvitys, palaako lohi Oulujokeen, niin tämä luonnonmukaiset kalaväylät, uomat, niin ne oli paljon halvempia siinä selvityksessä kuin tämä, esimerkiksi tämä tekninen kalojen kiinniottolaite kalastusmiesten keskuudessa Katiska, niin on. Ja nyt kun on hallitusohjelmassa mainittu nämä vaelluskalojen edistämishankkeet, niin täällä Oulujoen vesistössä, niin näitä pitäisi edistää poliittisesti kunnissa ja maakuntatasolla ja valtakunnan tasolla, mutta myös vesivoimayhtiöiden pitää niitä edistää. Ja alkuperäisessä Oulujoenkin Merikoske ja monta vesi näissä vesivoimarakentamisluvissahan oli kalatiet ja niihin 5/6 vettä. Eikä periaatteessa Fortum ja kunta ja maakunta niin pitäisi edistää näitä luonnonmukaisia kalahuomia, joista valmiit suunnitelmat ja asiantuntijat voi niitä päivittää ja alkaa niitä edistämään. Joko Fortum ja kun Fortum vapaaehtoista tai sitten velvoitteiden muuttamisena, niin kuin Lapissa on esimerkiksi Kemijoella tapahtumassa, että ELY-virkamiehet tekee niitä velvoitteiden muuttamista. Tähän voisi Jukka kommentoida niin kuin tarkemmin, mitä tässä niin monta ja näitä Oulujoen varressa olevien kalahuomien edistämiseen voisi, minkälainen prosessi pitäisi aloittaa vesialueiden omistajia esimerkiksi. Okei, hyvä, kiitos. Jos on lyhyt. Mutta edelleenkin mä näen sen piirin, että siis tästä ei ratkaisua. Mä muistan yhtäni ystävämme Ilkka Pöyri, joka asuu tuossa, ja sanoi, että joki menee umpeen, ja että hän esitti sen, minä en halua olla pessimisti, että joki menee umpeen, se vaatii lainsäädäntöä, eli eduskunnan tasosta juttua, että saa. Ja mä tulen itteni pikkuhiljaa avuttomaksi, jos nyt miettii näin, että kunta ei pysty juurikaan tekemään, maakunta ei tee muuta kuin suunnitelmia ja valtiotasolla ei tapahdu mitään. Onko tämä liian pessimistinen näkemys? On pessimistinen näkemys. Meillä on nyt teki tämä vaelluskalojen kärkihanke.
strategiaan, ne on 18 miljoonaa valtiotasolla varattu. Mutta lähtökohtaisesti se pitäisi olla niin, että haitan aiheuttaja maksaa, eli vesivoimayhtiöt velvoitteiden muuttamisella. Mutta nämä niin esimerkiksi monta, tämä pitäisi olla 600 000-700 000 oli arvio sille luonnonmukaiselle uomalle, niin senkin voisi ehkä toteuttaa niitä, joko niitä valtiohankerahoilla, ellei sitten kunta lähettää maakuntaa niitä jostakin muusta rahoituksesta tai Fortumin rahoittamaan. Fortumahan voisi tässä vapaaehtoisuudesta esittää tämmöistä hyvää aikomusta ja tehdä tämä. Mutta Jukka voi varmaan kertoa niin kuin paremmin esimerkki siitä, että miten esimerkiksi monta ohitusuomaa pystyisi toteuttamaan. Siinä oli pari pyydettyä puheenvuoroa, mutta ja lisäksi sinua, mutta mennäänkö nuo läpi ennen kuin... Joo, eli sinä olit ensin oikeastaan, sitten oli Pekka tuolla ensin, Esko jäi neljänneksi. Okei, ole hyvä. Joo, eli ihan lyhyesti vaan tuosta Poikajoesta kiinnostaisi tietää, että onko sitä tehnyt budjettiarvioita, koska sehän on tosi lyhyt se pätkä, mikä niitä tässä kaivaa. Ja Poikajoessa on tehty tosi paljon habitaattiselvityksiä, se on luonnonmukainen joki. Siellä on valmiiksi lohen ja taimenen lisääntymisalue, siellä on luontainen taimen kanta. Ja sieltä löytyy lohen luonnonmukaita nousukaita. Niin, minusta tuntuu jotenkin uskomattomalta, että se on kokonaan niin sivuutettu tässä. Joo, ei siitä ole arvioita siitä hinnasta, mutta mä sanoisin, että ei se monta kymmentä tuhatta maksa sen kaivaminen, 2,5 kilometriä. Joo. Se on ihan, se on tosi halpa. Yhden lauseen kommentti tuohon. Julkisuuteen aikanaan toi tämän ohitusuoman, joku sulla isosti julkisuuteen yhdessä välissä tuossa 10 vuotta sitten Pulliaisen Erkki, ja mä luulen, että siinä on yksi syy, miksi se on ehkä edelleen. Se ehkä aiheuttanut jonkinlaisia poliittisia intohimoja sitten jollakin, että sitä ei olekaan viety eteenpäin sitä asiaa. Mutta Pekka? Mulla on, jos mä saan jonkun minuutin, saan käyttää tuolla. Kyllä, mielelläni periaatteessa tämä puheenvuoro, mitä mä utäräin siinä seminaarissa, jokiseminaarissa, joitakin ajatuksia. Tuo oli kyllä todella ilahduttava esitys. En ole perehtynyt mitä sä esitit, mutta aivan samoja ajatuksia, mitä mulla on ollut. No, ajattelut näin, että Oulujoki täytyy mieltää uudelleen joeksi, että se ei ole patoaltainen sarjosan joki. Mulle ei niin kuin, ole olemassa jotakin Utasen allasta, vaan se Utakosken ja Nuorilakosken välinen jokiosuus. Ja tästä seuraa, että suuressa joessa on oltava koko ajan virtaa. Tällä hetkellä vaan Montassa on 50 kuutiota se velvoite ylempänä. Joka voi täysin pysähtyä. Mä oon nähnyt Oulujoki virtaa Nuorilalla taaksepäin. Että semmoinen minimivirtaama tuli olla semmoinen 100 kuutiota. Ja myös sitten Emäjoella, jossa vesi voi seilahtaa täysin. Ja se, miksei se voisi olla jopa 150 kuutiota se minimivirtaama, silloin joissa voisi olla kenties poikastuotantoa pääväylässäkin. Ja toinen asia, että jos joki on joki, niin siinä pitää olla vaikutusväyläkalue. Eli on asetettu kyseenalaiseksi se, että Oulujoella on tuhottu poikastuotantoalueen, että ei tänne kannata kalaa rakentaa. Mutta tarvitseehan niitä vaikka sitten, niin kuin Jukka esitti, vaikka hauville ja särjille. Täytyy olla alueen vaellusyhteys, mutta ennen kaikkea tietenkin vaelluskaloille. Mutta jos täällä on tuhottu liki täysin poikastuotannon alueet, niin täytyy rakentaa uudelleen. Että ajat on tosiaan muuttumassa ja hirveän hyviä esimerkkejä, mitä sä esitit Pienisijoilta ja Hiitoajoilta. Eli tällä hetkellä Oulujoen lohi on vähän aivan samaan tapaan kuin Saimaanjärvi lohi käytännössä luonnosta kadonnut. Se on täysin laitoskierropalan paras. Ja se sukupolvelta sen ominaisuudet heikkenee. Tällä hetkellä naaraskaloja ei juurikaan palaa mereltä. Ehkä näitä nousee sitten kalatiestä. Tämä on yksi osoitus siitä, että se on taantunut se laitoskanta. Eli tarvitaan hirveän kipeästi pientäkin luonnon kierron läpikäymistä kantaa, josta saadaan geneettistä täydennystä tähän monta kantaan. Ja tuo itse kirjoitin tuosta Merikoskesta, mä esitin siihen 50 kuutiota ja siihen pienvoimalla, joka ottaisi sen pudotuksen. Ja siihen saataisiin tosiaan aika paljon hehtaareita. Ja no samat jutut, mulla on ollut mielessä tämä Nojua, vanha huoma, tämä Raappanan pudas, tuo oli uusi suunnitelma, tuo Siitarinkoski, ehtova Siitarinkosken rakentaminen uudelleen, kannatan kyllä ehdottomasti. Ja tämä Sotrakosken vanha huoma,
että tuota, joko sitä eteläpuolta, sitä nykyistä kapeita uomaa laajennetaan ja saadaan Sotrakoskeen riittävästi vettä. Ja sitten toinen visio mulla on ollut, että se laskettaisiin sieltä pohjoispuolelta ja tehtäisiin siihen Sotrakosken niskalle kanavaan silta, joki virtaa sitä siltaa myöten ja vaikka se olisi lasipohja, että sieltä voisi nähdä, kun lohi nousee ylöspäin. Se olisi hieno visio. Mutta sitten tuota, se, mikä mulla on lisäksi tähän, on niin kuin se visio, että Oulujärvestä Nuosioon lakuille on hyvin matala kannas. Johdetaan sieltä vaikka 10 kuutiota erinomaisen laatuista niskaisella vettä Nuosioon lakuille ja saadaan se 45-50 kilometriä pitkä, liki 100 metriä putoava lohijoki. Ja tästä saattaisivat 10 kyläläisetkin jopa innostua. Ja mulla on semmoinen ajatus, että joskus joko suomalaisella lainsäädännöllä tai EU:lta tulee, että tämän kaltaisissa joissa, kun Oulujoki on täydellisesti tuhottu poikastuotantoalueet, niin velvoitetaan, että 20% virtaamasta tai putouskorkeudesta käytetään rakentamaan tuhottuja poikastuotantoalueita uudelleen. Ja sitä ennen, niin kuin tosiaan mitä Mika puhuu, tämä velvoitteiden muuttaminen, on todettu, aikaisemmin kuviteltu, että Tornionjoki oli tuottanut 300 000 poikasta, sitten huomattiin, että ottaa 600, 200 000, 800 000, että kokonaan uudelleen joutu tarkistamaan, että mitä se on se todellinen poikastuotanto luonnon aikana ollut. Ja huomioida se, että luonnon smoltti selviää, sen selviytyminen 2,5-kertainen. Laitosmonttiin nähden. Eli Oulujoen lohivelvoitteen tulisi olla nykyisin 200 000 sijasta 880 000-1,5 miljoonaa. Eli nykyiseen lisäksi 600 000-1,3 miljoonaa smolttia. Ja tämä nyt on vaatimattomasti arvioitu. Mä koitin selvittää smoltin hintaa, se on liikesalaisuus, mutta että se on nyt vähintään 1,5 miljoonaa euroa, mikä on vaje tuota, tällä hetkellä näissä velvoitteissa. Että jos me ajatellaan, että tässä pitää kaikessa ajatella niin kuin kymmeniä vuosia eteenpäin, vaikka 50 vuotta eteenpäin. Se 50 vuotta tuo vaje on 50-75 miljoonaa. Ja jos ajatellaan, että mikä on nyt tänä aikana 70 vuoden aikana tullut, niin sehän on niin kuin 70-130 miljoonaa euroa voimayhtiön kunniavelka, että se on maksanut liian vähän kalatalousvelvoitteita. Eli joki ei ole joki, jos ei ole vaellusyhtiöitä joen läpi. Ja tämä tosiaan tämä on 70-120-130 miljoonaa, sehän on kunniavelka, ei juridinen, mutta tavallaan se asettuu voimayhtiöille meidän mielessä. Että tavallaan niin kuin tämä on. Selvähän on, että kun me joudutaan vähentämään sähkötuotantoa jossain määrin, jossakin vaiheessa kenties se 20%, niin sehän vesivoima on huono, mutta ehkä yksi vähiten huonoista niin kuin energiantuotantomuodoissa torjumaan ilmastonmuutosta. Mutta tämä on kuitenkin periaatteessa, vaikka vesivoiman käyttöä vähennettäisiin sähköntuotantoon, niin se on ihan samaa prosessia kuin ilmaston torjunta, eli se on uudenlaisen suhteen rakentaminen ihmisen ja luonnon välille. Että Fortum voisi tehdä Oulujoesta ekologisen käyntiporttinsa ja tuottaa näitä todellisia ekoenergiaa. Kiitos paljon. Oikein hyvä puheenvuoro. Tässä on kaksi kommenttia ennen kuin voi sinä jatkaa. Mutta sulla on. Joo, kiitos hyvästä esityksestä. Oli oikein valoisevaa ensimmäistä kertaa näin tämä ohitusluoma-asia. Mulla on kaksi kysymystä oikeastaan lyhyttä. Tuosta konkretiasta, mistä puhuit, niin sulla on kokemuksia näistä onnistuneista projekteista, niin onko siellä semmoisia yhteisiä tekijöitä, mitä voitaisiin sohjata tänne Ouluun? Että miksi nämä on onnistuneet ja miksi Oulussa hakataan päätä siinä patoseineen? Mitä sieltä voisi ottaa oppiin? Mun mielestä esimerkiksi Imatralla tämä Imatran kalastusmestari, joka sitä sinnikkäästi ajoi siellä kunnan hallinnossa läpi ja sai sen asian liikkeelle ja siihen sitten valtion tukea ja muuta. Ja Fortumkin antoi siihen sen 300 litraa kesällä. On luvannut siihen, vaikka sitä vielä ihan niin paljon juoksutettukaan. Eli kyllä kunta voi olla aktiivinen. Siis
Kyllä siis kunnan omat elimet, pitää olla yhteistä tahtotilaa vaan, että sieltä lähdetään, koska ne hyödyt tulee asukkaille kuitenkin. Joo, sulla oli toinen kysymys. Joo, toinen oli, tuossa nyt on Montassa on tuo katiska ja puhuttiin siitä, että se ohitusluoma olisi maksanut huomattavasti vähemmän. Niin mitkä tekijät sinä sitten vaikutti, että miksi ne päätyi siihen katiskaan? No tässä on nyt Fortumin politiikka siinä, että ensinnäkin kun se kiinniottolaite sinne tehtiin, niin silloin sanottiin, että kyllä se voi toimia alapäänä myöskin ohitusluomalle, että se voitaisiin tehdä siihen kylkeen, se reikä vaan siihen ja niin poispäin. No tämä johtuu siitä, että Fortumilla on se näkemys, että kun tämä on toivoton joki, että täällä ei ole lisääntymistä, niin otetaan ne kalat kiinni ja siirretään ne sinne Kutujokeen. Se on se idea, koska Ruotsissa on yksi vastaava, Etelä-Ruotsissa tällainen joki, jossa näin toimitaan. Ja tämä on siis se Fortumin näkökulma siihen. Sehän ei ole tuota alasvaellusta, niin eihän se, sehän mene Sippurin kautta kaikki. Joo, näin se on. Ei sitä kokonaisuutta ne mietittykään sillä tavalla. Se, mitä mä itse tässä halusin tuoda esiin, että kun aikanaan 10 vuotta sitten oli vain nämä pelkät ohitusuomat, niin ilmeisesti niihin yksinään ei uskottu silloin. Mä halusin nyt näyttää sen, että jos me otetaan tähän nämä ympäristövirtaamat ja nämä olemassa olevat kosket, joista vaan vesi puuttuu, me saadaan yhdessä nyt niin paljon enemmän sitä luonnontuotantoa, että tämä on nyt jo nyt on osoitettavissa, että on mahdollista saada luonnontuotantoa aikaiseksi, ainakin jossakin määrin. Tämä prosenttejakin tässä nyt on laskettu sille jo. Tuohon oikeastaan otan itselleni kysymyksen, eli onko siellä Ruotsissa nyt, jossa on vastaavallainen kiinniottolaitos, onko siellä jotain erityistä ja ketkä sen takana ovat, siis kuka se on se vesivoima? Se on Porto. Ja se on Porto. No niin, okei. Okay. Joo, tähän on sinne nimenomaan tehty matkoja, sen mä tiedän, siellä on ollut kuntien edustajat mukana, ja, mutta tuleeko lyhyt? Joo, ensinnäkin niin Ruotsissahan Fortum rakentaa näitä vaelluskalaa. Huomia ja palauttaa vaelluskaloja kadottuihin vesistöihin. Tämä on siis Suomen valtion omistama yhtiö, joka on poliittisesti valtio-ohjauksessa ministeri Paaterolla. Niin käytännössä poliittisella paineella myös omistajaohjauksella, että Fortum alkaa toteuttamaan samaa, mitä Ruotsissa palauttaa vaelluskaloja. Ja mitä sitten kunnan aktiivisuuteen, niin huomennahan on tosiaan tämä maakunta tämmöinen seminaari tai yleisötilaisuus tuolla Utajärvellä, missä käsitellään koko Oulujoen tulevaisuutta vuoteen 2040 saakka, että miten näkee Oulujoen vesistöasiat ja kalastuksen vaelluskala-asiat. Ja täällä on esimerkiksi Pekka ja Kyösti osallistumassa sinne ja Jukka nähtävästi. Ja, niin sinne paikalle myös tätä Muhokselta, se on niin koko maakunnallinen tilaisuus ja siellä kertomaan näitä samoja näkemyksiä ja vaatimaan niitä vaelluskalan huomioon. Joo, hyvä. Oliko teillä pikakommentteja näihin tai saatte vastauksia? Ei tarvi, mutta jos on... Ei oikeastaan. Okei, me ei voida jatkaa, mutta... Lyhyt. No niin, no lyhyt. Joo, Pasi Nurmikumpu, kalastaja ja sitten eräopas yrityskin mulla sinne. Niin, sanoisin tuosta, että varmasti tulee enemmän luonnonsuojelupuolelta lisää painetta, koska taimen alkaa häviämään joka paikasta. Niin sille niin taimenille pitää saada lisää kutupaikkoja. Mutta tuohon semmoisen lisään, että sehän kutee jo tällä hetkellä tuossa laukasilla molemmin puolin paikkoja. Se on varjeltu salaisuus, koska ei haluta, että sinne tulee kalastuspaikalta lisää. Siellä on hyviä kutupaikkoja, että jos syksyllä käytte katsomassa, niin siellä on lohta ja taimenta. Okei. Joo, oikein hyvä. En tiedä, mä keskustelun voisi mennä aika lailla ilman puheenjohtajia, mutta tässä on puheenvuoro. Mä sanon teille, kun te olette kunnan edustajia, että se, millä lailla te voitte asiaan tarttua, niin puututte siihen Oumo-hankkeiden valmisteluun ja käsittelyyn. Sitä kautta nyt varmaan tämä prosessi, josta mä kerron, tämä vesivisio-asia tulee myös teidän eteen. Kun tähän asti se on päässyt lipsahtamaan aivan liian vähällä, siellä on tuttuja asioita, joihin ei luottamushenkilöt juuri ota kantaa, niistä ei välttämättä keskustella paljon minkään vertaa. Kunnanhallitukset esittävät aina elo-syyskuun
vaihteessa sinne OMO-ohjausryhmälle kustakin kunnasta hankkeita. Siinä yhteydessä on mahdollisuus sitä keskustelua laajentaa, syventää ja jämäköitä, ettei vaan tehdä yhtä ja samaa venelaskupaikkaa tai jotain muuta. Kyllä niitä pitää olla, mutta sinne pitää tuoda uutta. Tässähän sitä nyt on. Pitäisiköhän minun päästä teidät ääneen omasta puolesta? Esko ensin. Jos tuota ei kovin pitkä. Tämä on tosi hieno ja iso asia, että se yksittäisen valtuutetun homma, mä luulen, että mä oon tällä hetkellä ehkä ainoa, joka on nähnyt tuommoisen kuvion. Nykyinen valtuusto ei taatusti ole tuommoista tiedä mitään. Että veikkaan, että tämä olisi semmoinen kolmen kunnan yhteinen, jopa Oulukin voisi olla edustaja mukaan. Semmoinen seminaari jonkun Geoparkin tai jonkun yhteydessä, jossa tämä asia menee taatusti ja muu hyvä esittelijä, niin esittää tämän asian kerralla, niin silloin se alkaa, ja sitten alkaa poliittista painetta, annetaan perään, niin jotakin rupeaa tapahtuu. Nyt ollaan muhoksillakin onnellisia, kun tuo katiska on nyt tullut, ja ajatellaan, että se on kaikki taas hyviä, ei kalaa omista puhuta mitään, että tämmöinen ajatus. No niin, sinulla on yksi kysymys asiantuntijoille ja muillekin, jotka tietää. Sanotaanko näin, että minä, no niin, en puhu itsestäni, mutta Ruotsissa on, siis Perämeren äärellä, sama Perämeri, missä Oulu ja Puulaja ja Uumaja, niin jo puhuttiin 60-70-luvulla, että ruottalaiset on osannut hoitaa jokensa, samat jokensa, jotka tulee sieltä päin, ja siis näissä asioissa. Niin nyt mä haluaisin asiantuntijan kommentin. Onko Ruotsissa 3-4-50 vuotta kokemusta semmoista, miten ne on hoitanut näitä, vai pitääkö se paikkansa? Siis että kala nousee ja kutuu ja siis elinvoimaa. Ja siellä on voimalaitoksia. Onko siellä voimalaitoksia? Onhan siellä Pohjois-Ruotsissa voimalaitoksia. Ei, mutta mä puhun nyt niistä joista, niin joista, jotka lähtee Kaaliksjoki ja siitä eteenpäin. Niin, onko ruotsalaiset meitä fiksumpia ollut jo 50 vuotta? Näissä asioissa. No ei siellä ainakaan ole näitä kantoja päästetty häviämään, niin kuin täällä on siis pelkästään laitosten varassa. Mutta mun täytyy sanoa, että mä en tunne nyt niin hyvin niitä Pohjois-Ruotsin jokia, että mä osaisin tähän ihan sanoa, että millä tavalla ne vertautuu nyt sitten näihin ja mitä siellä on tehty, mutta kyllä siellä joka tapauksessa siitä on voitaisiin ottaa oppia, jos siellä on hyvää. Tietääkö Mika Flöikin? Siellä on joissakin, joissa on näitä vaelluskalaa. Ja kalateitä ja varuskalapuumia, mutta ei kaikessa, esimerkiksi luulee, joissa ei ole. Ja se on mulla on tuota kokemusta, olen käynyt siellä. Luulajajoki on valjastettu hyvin monesta paikasta. Mitä Kaaliksjoki? Kaaliksjoki ei ole yhdestäkään paikasta valjastettu. Siinä on ainoastaan Jokvallin korkea putous, jossa on toimiva kalatie, josta lähtee lohetta tai ylävirtaan. Mutta sitten siitä, kun mennään alaspäin, niin siellä on tuota Piittel, jossa on yksi pätkä, mutta siellä on kaksi kalatietä. Joo. Ja lohi nousee taimenkruise sinne ylös. Ja sitten siinä on lähellä myskeä Oulu-Elvaa. Niin se on jokaisessa kristallikirkas vesi. Päinvastoin kuin meillä Suomen puolella. Eikö me voitaisiin ottaa oppia? Kusin ei tarvitsekaan sieltä ehkä ottaa. Se on huikeat ne mittakaavaerot siinä Kuumeen ja vesivoimassa. Siellä on yksi ainoa voimala, Hårstrånget, joka on putouskorkeus 100 ja sen teho on 977 megawattia, eli enemmän kuin 6-7 Suomen suurimman voimalan teho. Puhutaan vaan luulajajaksi. Ei Uumaja. Luulajajaksi. No niin, nyt oli semmoinen, että otetaan nämä kaksi pyydettyä puheenvuoroa tuossa Veikolla niin, ja sitten Luussa, kun tuossa sivuttiin katiskaan näitä, niin Fortumia, mä en mikään Fortumia edustaja todellakaan, mutta Fortumia on suuryhtiö. Sehän on kansainvälinen suuryhtiö, sen omistuksia on Suomessa, Venäjällä, Saksassa tai osti erinomaista hiilivoimaa, Venäjällä se sijoittaa sitten erinäisiin muihin voimaloihin ja runsaasti Ruotsissa hoitaa sitten tai tuottaa sähköä muun muassa vedestä ja siellä hoitaa kalastusasioita niin, että tämä on niin retuperäinen oma maa, kotimaa ja tämä kotijoki, Oulujoki, niin kuin sanotaan vesivoimassa, niin Fortumilla niin on retuperäinen. Mutta se, että tämä kalakatiska, joka tunnetaan paremmin Taikkalankin, että olen katiskana, niin se varmaankin on yhtiölle
helpoin, halvin tapa. Se toimii kiinniotossa, siirretään ne kalat sinne Kutujokkeen ja se hoitaa silloin käytännössä se heidän mielestään olette sen koko joen tämän velvoitteen siltä osin. Sitten toinen mikä siinä on, niin heillä on tämä Montan kalanviljelyslaitos, sehän nyt on yksityisomistuksessa, mutta siellä on käytännössä hoitaa sitä velvoitteita. Tästä katiskastahan Fortumi saa helposti aina uusittava emalkkalakantaan suoraan, kun sen nyppylä yli nakataan ne lohet sinne tarpeellinen uusintamäärän sinne laitokseen, eli saa niinku uudistettua sitä, että se ei liian sukurutsaseksi sisäsiittoiseksi mene. Eli se palvelee Fortumia erinomaisen hyvin, ja mä uskon, että se on se syy, miksi Fortumi lähti tähän kalakantakaan niin mielellään matkaan. Ja nyt sitten semmoinen kuntaa minusta, niin Fortumihan maksaa käytännössä, se maksaa kiinteistöveroa. Mutta se pitäisi unohtaa täällä muuhoksellakin se asia, tai ottaa niinku huomioon se asia, että vanhasta on niinku kumarjattu jokiyhtiö, että se maksaa muuhoksella niin hirveästi veroa, että sitä pitää kunnioittaa. Siis se maksaa sitä kiinteistöveroa edelleen ja edelleen ja edelleen. Se tulee niinku Manulle illainen kunnassa. Eli se semmoinen ylimääräinen pokkurointi, niinku, että kun jokiyhtiössä jotakin sanotaan, niin tai sieltä esitetään tai hyväksytään, niin silloin mennään sen mukaisesti aika pitkälle ja ollaan hiljaa ja tyytyväisiä. Eli nyt pitää ottaa kuntalaiset ja jokivarsin huomioon, tämä luonto huomioon, nämä vaelluskalat huomioon, se lähtökohdaksi. Se Fortumi maksaa sitä rahansa, mitä verojansa edelleen. Ja silti se pyrkii niin kuin minimoimaan omat kulunsa. Se pitää aina muistaa sen. Se ei ole hyvän tekijä koskaan, ainakaan tähän asiaan. Toivottavasti tulisi olemaan jatkossa. Ja kunnassa nimenomaan niin lähtee lähtökohta siksi, että palautetaan näitä, parannetaan näitä asioita ja Fortumilta ruvetaan oikeasti vaatimukia. Se on juuri noin. Siihen lopetit sopivasti, mutta jatkatko sinä? Niin, olen Postmanin Karjatamo työskentelen Oulun kaupungissa viestinnässä ja yksi mun vastuualueella kulttuuripäivähanke. Tuli vaan mieleen, että sehän näkökulman muutosta tähän, koska nyt teillä on nämä hienot selvitykset ja kaikki tämmöistä olemassa. Näillä olisi mahtavaa, kun näille saisi sitä hintalapun sinne päälle. Saadaan nämä kaikki yhteistyökuviot kasaan ja osoittaa myös Fortumille, mitä se hyötyy siitä, jos nämä tehdään matkailulla ja kalastuksella ja kaikille. Mitä sitä kukin hyötyy. Mutta tämä kulttuuripäivähanke voisi olla sellainen vipuvarsi, millä voisi EU:sta saada rahaa ja saada sille fiksusti ujuttamaan siitä kulttuuria ja hyötyä ja matkailua ja saada tämä asia hoidettua. Mä kuvittelen, että tämä ei kauhean kallista, jos miettii näitä ohjussuomia. Eihän loppupeleissä voi olla hirvittävän isoja kustannuseriä. Mutta tässä voisi yhdistää eri näkökulmia, eri voimia, että saadaan tähän sellainen niin kuin yhteinen hanke. Ja mä väitän, että jos Oulu valitaan 26 kulttuurin pääkaupungissa, tämä on erittäin iso ja tärkeä osa. Etenkin kun siinä yksi teema on kulttuurin ilmastonmuutos eri kivästä asiaa. Okei, jääkö kesken? Ei, mä sanon pitää. Joo, ihan kohta. Ensin sanon minä tuohon jatkoksen, että samahan se on täällä nyt, kun tässä jokivarassa puhutaan tätä maailmanperintöhanketta tuon ERVI-arkkitehtuurin varaan, niin siellä on varmaan kunnalla tahansa se ensimmäinen kysymys kuuluu, että miten sille joelle kävi sitten. Ja en edes usko, että se menee niin kuin läpi se maailmanperintöhakemus ilman, että tätä jokiasiaa lähdetään viemään eteenpäin. Mutta se on mun näkemys. Hyvin lyhyt kommentti. Tosiaankin mä oon asunut Tuirassa yli 30 vuotta, niin siinä on jännä kumma juttu. Oulun joki, Pekka tietää, Oulun joki ei ole kuin reilu 100 kilometriä pitkä, ja joka ei ole ollenkaan sulla pisimpiä jokia, mutta ja ilman mitään ristiriitaa, konfrontaatiota en rakenna, niin Oulu, itse asiassa Oulu on hyötynyt. Minä puhun, että olen kalastanut Hartaanselällä, se on Suomen parhaimpia kalavesiä. Ja Oulu itse asiassa, ja nyt Oulu haluaa, se on eri asia, se haluaa ylävesiä, puhasta vettä, eikä tykkää Oulu, mutta ei puhu siitä. Niin Oulu pärjää, mutta se ei ole Oulu, Oulu voi ottaa propsin Oulujoesta ilman, että tekee mitään. Hupisaari, se on hieno juttu, Hupisaari on minun edeskänyt vaimo oli Pirjo Noiman, Oulun kaupungin maisema-arkkitehti. Niin mä en tiedä täsmälleen on. Mutta se, että tämä mistä me puhutaan, niin me puhutaan Oulujoesta ja minä en halua Oulua vastakkain, mutta minun on valitettavasti, nyt mä sanon rumasti, Oulu napsii imakopisteitä, en tiedä mitä tätä Pekkaa on, Vaalan, siis Oulujoen yläkuntien varjolla.
Mutta minä en halua loppuja, mutta tämä on poliittinen realiteetti. Joo, no minä varmaan suodaan. Niin, vastaan se vaan tuohon, että mun mielestä just näkökulman muutos tarvittaisi myös sitä, että unohdetaan tuon vastakkainasettelu ja unohdetaan tuollainen kilpailu tai joku vanha kauna, vaan nyt voisi ottaa uutta niin kuin verta. Kyllä, kyllä, sitä minäkin haluan. Vähän puhasta verta ja uutta voimaa tähän. Joo, niin joo. Tämä joo, ihmisten paino on niin suuri tälle ympäristöarvolle. Esko on ensin lyhyesti lupaa. Joo, niin tuohon katiskaan vielä, että ensimmäinen katiska oli Leppinen voimalaitoksen testi hissiä, eihän sen alueet oikein innokkaasti käynyt siihen, mutta nyt mä onnekin sen pääasian, mutta minä mielestäni sen vastaan, siinä meni tuohon aiheeseen, mutta minäpä sen mietin. Ei myöhä, joo. No, pakko tuohon kulttuuriasiaan sanoa vielä sellainen kommentti, että koko meidän olemassaolo täällä perustuu tähän jokeen. Kyllä. Se on meidän niin se kulttuurin lähtökohta. Kun puhutaan kulttuuri- tai kaupungista, niin 10 000 vuotta sitten on ensimmäistä asukin tullut tänne pelkästään joilta. Uhoksen vaakuna, siinä on lohi. Siis, tässä on 50-70 vuotta edetty tätä joetonta elämää ja se on, niin se on väärin se. Niin, se momentum poiskin olla nyt. Jos mä vain toistan, että jos käytettäisiin kulttuuripaikkakuntahanketta vipun varmaan hoitaa tämä asia kuntoon, niin meillä ei ole toista tilaisuutta. Oulu ei tule hakemaan sitä. Tämä on hieno idea. Sitä ei anneta syödyttää ihan tämmöisessä konkreettisessa asioissa. Mika? Joo, kannatan tuota näkemystä täysin. Oulu seuraa, kun se ympäristö toimiva ympäristöviranomaiset siellä ympäristötalossa, niin siellähän on myös työstin kanssa pohtineet tätä ja tätä Oulujoki-visiota ja sitten maakuntaliittohan poliittisesti on linjattu, että pitäisi edistää näitä vaelluskala-asioita. Mutta nyt todella pitäisi saada Jokivarren kunnat ja Oulun kunta ja maakunta yhdessä haluamaan niitä vaelluskala-huomia ja Fortum myös siihen sopeutumaan joko hyvällä tai sitten velvoitteiden muuttamisella. Tietenkin Fortumin kannattaisi kansainvälisenä ja tämmöisenä valtioyhtiönä toteuttaa se vapaaehtoisesti ja toteuttaa ne vaelluskalaan huomat. Mutta Oulu ei saa Viinivaaraa varastaa, eikä Imago, tämä ei kuulu siihen Imagoon. Onhan tämä Neva, keskitytään Oulun. Monta kättä pystyssä, mutta Pekalle tai Heille. Olen ihan vaan satuin lukemaan sen lukeen tutkijan Panu Orelin. Selvityksen luennon, mitä se kävi pitämässä. Panu Orelo on ihan fiksu lohitutkija, mutta tällä muotoilla kävi pitämässä esityksessä. Käytännössä sisältö oli se, että tehdään Oulujoesta toisenlainen lohijoki, eli se olisi tämmöinen kalastusjoki. Eli käytännössä aika lailla tämmöinen istuta ja ongelmia, joita nyt tämä maa on täynnä. Ja hän niin esitti sitä, että laajamittainen poikastuotanto Oulujoella on mahdottomuus, ja Jukka esittää nyt täysin toisenlaisen perspektiivin, että 34% nykyisestä smolttimäärästä voitaisiin tuottaa Oulujoella, kun rakennettaisiin näitä ohitusvuomia, esitettäisiin kuivia huomia, palautettaisiin vanhoja koskia. Että niin kuin tämä mahdottomuus versus mahdollisuus. Joo. Työjärjestyksestä lyhyesti me varmaan 3 asti voidaan tässä olla. Sä olet jotkut menossa siihen Kuoppamäen konserttiin, että Okei, no niin. Sen verran siitä ja mä sanoisin näin, että tässä vaiheessa, kun jo vielä on kuitenkin aikaa ja noita puheenvuoroja nyt rupeaa kohdistumaan tuohon, että hei, miten tämä homma hoidetaan, niin se on juuri se hyvä pointti. Eli jollakin lailla meidän tässä tämänkin tilaisuuden niin jatko funtsata ja järjestää, niin siihen on se huominen tilaisuus yksi mahdollisuus, ja näitä terveisiä varmasti sinne menee, mutta kyllä mä sanoisin, että se asia, mistä mä ihan alussa kerroin, niin se on, miten mä sanoisin, jos sinne ei mennä, tehdä interventiota näillä ajatuksilla, niin silloin jämähdetään ihan tähän samaan, missä on nyt ollut monta kymmentä vuotta, periaatteessa olisi melkein 70 vuotta. Että näitä ajatuksia kannattaa nostaa esille, näitä konkreettisia ideoita, että mitä tehdään tämän päiväisen istunnon jälkeen. Kello oli puhua. No,
mielestäni että huomenna kaikki, jotka vaan pääsee, niin sinne jatkamaan näistä asioista keskustelua sinne Utajärven tilaisuuteen. Ja olisiko sitten sen jälkeen niin mahdollista, että Oulun kaupunki järjestää tämän saman esityksen Ouluun ja sen Oulun kaupunki niin sen kulttuuripääkaupan hankkeeseen yhdistämään ja kutsuisi myös muiden kuntien edustajat ja maakunnan edustajat sinne ja puheenjohtajia ja asiantuntija-luennoitsijaa paikalle. Niin. Se on. Joo, hyvä niin, jos pallo otettaisiin siellä kiinni, mutta se on vaan meidän kokemus muun muassa. Esimerkiksi Oulun suunnaltahan tässä Oumo, niin kuin siinä puitesopimuksessa ja niissä hankkeissa, niin on Oulu Energia. Mä en tiedä, onko se nyt tullut tämä kaupunkiorganisaatio mukaan, siitä puhuttiin silloin 2 vuotta sitten kovasti, että se on kaupungin edustaja, että ei energiaedustaja pelkästään. Ja samassa ympäristövirastossa niin se on tämä keskustelu ollut vähän vaikea, että se on iso, Oulu on kamala iso organisaatio verrattuna näihin muihin kuntatoimijoihin tässä. Ja siihen törmätään aina, että kuka se välittää ja kuka siellä päättää asioista, mutta eihän tämä mene eteenpäin muuta kuin keskustelemalla ja aloitteita. Se on hieno idea ottaa tuo siihen maailman pääkaupunkihommaan Oulujoki. Oulu on Oula, eli tulvavesi. Ehdottoman tärkeä asia tämän koko seutokunnalle, ihan Oulusta tuonne Kuusamoon, mutta sellaisena, että tuossa kulttuuripaikanhankkeessa meillä on työntekijöitä viisi. Meillä on viisissä, meillä on koko alue niin kuin tässä hankattavana, että me käydään puhumassa ja käydään niin esitelmässä, mutta tarvitaan kaikki apu täältä ruohonjuurelta, koska eihän me viisi henkilöä ei tehdä tätä koulua valmiiksi. Mutta tämä on semmoinen, niin kuin mun mielestä, että pitäisi olla sinne kärkihankkeita, mitkä pitäisi kirjoittaa sinne ihan korkeammalle. Mutta siihen tätä yhteistyötä. Me ei voida niin kuin olla se, me voidaan olla se mahdollistaja, mutta ei se tekijä. Ja se vaatii kunnallisia päätöksiä tekijöitä Vaala, Utajärvi, Muhos, Oulu. Se Eskola oli nyt, niin, joka löytyi se on. Tuli mieleen, että voisiko näistä 2 tilaisuutta näihin kunnanhallituksille lähettää kirjelmään vähän johattelevan ja kaupunginhallitukselle, että se tahtoo olla päin, jos yksittäinen ihminen tarinoo, niin ne menee tuosta korvasta ulos ja ne jää venymään sinne, mutta menisi materiaalia. Tavallaan toisella teemme sen, niin mulla jäi sanomatta äsken se, että miten tästä koostetaan video ja no sähköpostit teidän on ja me tiedotetaan siitä, että miten se on jaossa ja missä nähtävissä. Ja mitä muuta siitä pitää. Ja se ei saa olla puoluepoliittinen kiista. Tämä on kaikkien meidän kuntalaisten ja kaupunkilaisten yhteyden juttu. Sitten kysyisin ihan lyhyesti vielä, että niin, kun mä muistan, että 10 vuosia sitten venäjäläisellä Tuulomalla on tämmöiset kalaportaat ollut, minkälaiset systeemit te siellä on? Minäkin olen 3 vuotta siellä töissä. Alatulomalla on ihan tämmöinen avoporras. Murmanski oli siihen aikaan suljettu kaupunki, mutta me käytiin siellä urheilujoukkoilla lentopalloa pelaamassa ja talvella hiittämässä. Niin sain sitten tulkin hommaamaan meidän yleverestilön luon, että päästiin katsomaan sinne. Hyvin yksinkertainen ratkaisu. Ihan porras vaan. Sitten Laatulomalle tehtiin skotlantilainen systeemi. Eli alatunneli valaistuu, ja sitten ne lohet nousi sinne. Ennen turbiinilla oli sähköaita. Se ohjasi tämmöiseen taas tavalliseen, siellä kallion sisällä olevan portaaseen. Ja sitten tuli se mun laskija, joka laski monta peräjäädä, se tuli. Niin. Sitten suljettiin reikin, nostettiin sen vesipinta ylävesipinta tasolla, norkkijärvisen tasolla. Kalattaisi siitä. Mutta sitten olen kuullut, että se olisi loppunut. Silloin niitä kyllä nousi, kun ne näki siellä katsomassa. Tarkoittu ylätulomaan. Niin. Mutta se on ollut tavallaan pieni täysin mykkänä, että se ei ole onnistunut alatulomaan. Joo, se silloin toimi, mutta sitten mitä siihen tuli, niin mä en tiedä. Mä olin itse rakentamassa niitä valoja sinne tunnettiin. Siellä oli tämmöinen. Vinssi pelaalla sinne tuli päivänvaloa. Sumia isottaa jollakin päivänvaloa vastaan. Laittaa tai siis, jos sitä minuuttaa. Onko sitten naapurilla niille jotain tämmöisiä sulkeutumista siihen? Se oli silloin syksyllä aina, kun ne tuli elokuussa, niitä kaloja, kun harkoja olisi mennyt vastaan, että aivan valtavan herran kymmenellä sinne. Saisiko pätkää siitä Uiskarista, niin etuutta vielä on? Ei.
Joo, mä täsmennän tuohon vielä, että nyt hän menee ainakin konserttiin, niin me voidaan tässä varmaan jatkaa jappasua keskenämmekin, mutta olisiko nyt sellaiset asiat, jotka kohdistetaan? Se on se konkreettinen juttu, että pannaanko me joku uusi lausumaan tästä. Ja se on tietenkin puheenjohtaja, mutta joku julkinen, tämä on hirveän hyvä esitys, siis todella. No, siis kyllä tästä pitäisi joku panna ja onko se kyössä sitten se, joka lähettää. Me tuomme siinä huomisessa seminaarissa Utajärvellä näitä asioita esille. Me todennäköisesti jonkun tämmöinen esityksenkin teemme, mutta en tiedä, onko mitään... No, minä hyväksyn sen, vaikka valtuutetaan Kyösti ja onko siitä sitten. Joo, mutta se ei saa olla puoluepoliittinen. Ei, siinä voi olla Kyösti ja nämä vaikka Veikko niin nimenä, tai jos te paikalla... Ei, minä haluan sitä. Niin sitä voi tehdä kannanoton ja sähköpostilla jakaa sen jakoon ja miettiä siinä sitten jatkoa, mutta huomenna keskustelu jatkuu. Niin, ja kolman jälkeen me voitaisiin jatkaa tätä keskustelua, jos nyt kuultaisiin. Kun täällä on henkilö, joka haluaa kuulla IJOen esimerkiksi kolme asti ja sitten kun vähän ne kolme lähtee konserttia kuuntelemaan vai luonnoksen, me jatketaan sitä jatkotyöstöä tästä jatkosta tässä keskustellaan. Käykö näin? Se on oikein hyvä, joo, jos kestävyyttä riittää, kahviahan tuolta saa. Semmoinen työjärjestysasia, kun on niin sanoa, tuolla Pekalla on lähtenyt ulos kävely vähäksi aikaa varmaan. Pekalla on niitä omia kirjoja. Mikä se vaiettu joki vai mikä niin, hänellä on niitä mukana muutamia kappaleita ja hän on valmis myymään, niin jos haluatte hyödyntää tilaisuuden, niin ostakaa Pekalle kirjoja. Joo, eli niin. Se oli se muut jo, jotka sitten... No mä jatkan tästä sitten IJOista. IJOille meillä siis oli tämmöinen pienvesi GIS-hanke ja tästä yleiskuvasta nyt näkyy nämä IJOen suualueen voimalaitokset ja sitten siellä on piirrettynä tämmöisiä jokia ja puroja. Ja nyt samalla periaatteella, niin kuin oli tämä Poikajoki, Muosjoki yhteys, niin mietittiin sitä, että jos IJOlle tulisi tämmöisiä ohitussuomia, niin minkälaisia yhteyksiä niistä on ihan vastaavasti näihin sivujokiin. Ja lähdetään tästä Raasakasta liikkeelle. Jo heti tässä Raasakan voimalaitoksen yhteydessä, jossa on siis suunniteltu tämä tekninen kalatie tällä hetkellä, niin meillä oli tehtynä tällainen luonnonmukaisen ohitussuoman linjaus. Se näkyy violettina siellä, luikettelee siellä maastoa myöten, kun siellä on se tekninen kalatie nyt haluttu pitää voimayhtiön alueella. Ja siellä on sitten melkoisia siltoja kylväitten varassa siellä kalatietä varten tehty. Ja hinta on sitten myöskin sen mukainen, mikä siellä on ollut tietona tällä hetkellä. No, tässä on se idea tässä suunnitelmassa, että sinun sen punaisen nuolen kohdalla alkaisi tämä kalatie sieltä yläaltaasta. Sitä samasta ohitushuomasta voitaisiin tehdä tämmöinen haara tänne pohjoisen suuntaan, tänne seuraavaan sivupuroon. Eli saataisiin tällainen tilanne, että jos lohet nousee täältä Raasakan voimalaitoksen alta tänne ja ovat juuri menossa tänne yläaltaaseen, niin ne voivat kutea tässä matkalla, se on luonnonmukainen ohitussuoma, ja poikaset voi siirtyä tänne toiseen sivuomaan. Sinnehän voidaan johtaa vähän vähemmän vettä. Ja myöskin siitä voisi tulla sitten toinen yhteys täältä kuivahuomasta, tai Raasakan tästä vanhasta huomasta, tätä kautta tuonne yläaltaaseen. Eli saataisiin tällaista huomastojärjestelmää aikaa sinne. Ja tässä on ihan vastaavista näissä kaikissa voimalaitoksissa tässä maalismaalla. Tässä näkyy tällainen violettihuoma taas tällä nuorella merkittynä Martimojokeen. Helppoa kaivoa 1 kilometri tästä ohitushuomesta, jos se tehtäisiin tälle rannalle tuonne säännöstelypadon viereen, niin se näkyy se linjaus siellä. Vastaavasti Kierikissä voidaan tehdä 1,6 kilometriä pitkällä huomalla tänne Nauruan ojaan. Ja vielä Pahkakoskeltakin samaan Nauruanojaan 2,4 kilometriä pituisena, helppoa kaivua, vähän vastaavaa kuin sama pituinenkin vielä kuin joka oli tänne Poikajokeen ehdotettu. Ja voimalaitokselle luonnonmukainen ohitusuoma. Haapakoskella ei nyt ihan vastaavaa yhteyttä saada muihin puroihin, mutta luonnonmukainen ohitusuoma voidaan tehdä sinne. Ja näkyy nuolen kohdalla on alhaalla tämä näkyy violettina tämä ohitusuomalinjaus.
No sitten mennään tähän ympäristövirtama-asioihin. Ja tässä on tämä Raasakan kuivaluoma ja tässä näkyy nyt myöskin tämä Uskarin koski. Se olisi Alin koski täällä lähellä voimalaitosta. Ja tähän riittävä virtaama, jolloin tästä saataisiin nousuyhteys. Ja sitten tänne yläpäähän oli ehdotettu myöskin ohitussuoma sitten, joka mulla oli jo silloin 70-luvulla ehdotettuna, mutta se on ollut esillä, että tämä vanha uoma olisikin se ehkä pääasiallinen tai ainakin toinen nousuyhteys tälle lohelle tuonne ylös. Voihan sen tehdä periaatteessa myös tuonne voimalaitokselle. No sitten tässä ei ole merkittynä nyt täällä Iin Haminassa tätä toista haaraa, joka on täällä saaren eteläpuolella. Sehän on kuivana tällä hetkellä se pohjapato, mutta siinä on, sillä on erittäin suuri maisemallinen merkitys, että se on siinä I-keskustassa tällainen maisemakoski. Ja siellä on se toinen pohjoisempi haara, joka on nimeltään Helsingin koski, niin sehän on tietenkin ruopattu pois, että se on sama niminen kuin mitä nyt halutaan sinne Helsingissä vanhan kaupungin koskien Vantaanjokeen. Eli tässä on nyt tämä idea, niin tässä on jopa 170 hehtaaria tätä koskialuetta tässä vanhassa uomassa. Täällä olisi erittäin suuri tuotantomerkitys tällä, tähän Iijoen suistoon tällä, jos tähän saataisiin kunnollinen vesitys. Ja sitten näitä vastaavia kohtia tai alueita, koskialueita muissa voimalaitoksissa. Tässä on Maalismaa kahdessa eri osassa. Siinä välillä on sellainen suvanta-alue, jota en nyt tässä laskenut koskialueeksi, mutta näistä tulee yhteensä 123 hehtaaria koskia, jos tänne säännöstelypadolle. Täältä johdettaisiin riittävästi vettä ja siellä voi harkita sitä pien vesivoimalaitosta sitten myöskin sinne. Ja edelleen Kierikissä on 27 hehtaaria uutta koskea saatavissa aikaan. Siellähän on näitä maisema-altaita ja tehty eri projekteilla näitä allastuksia sinne. Et se ei ole kuivana tällä hetkellä, mutta seisova vetisenä. Eli niiden palauttaminen, niiden kivien sinne niin, että se on tasaista koskea. Ja Pahkakoskella vastaava asia, siellä on 21 hehtaaria koskea saatavissa. Sehän on tavallaan puoliksi laitettu tässä tämä vanha joki, on kaivettu alakanava siihen. Haapakoskella vielä sitten on 15 hehtaaria uutta koskea. Ja tässä on sitten yhteenvetona Iijoelta. Tässä on laskettu näitä kokonaisallaan 356 hehtaaria. Ja laskettu näitä smolttituotantoa. Ja tässä päästään näiden ohitusuomien kanssa yhteensä jopa 50% nykyisestä istutusmäärästä. Ja tässä on nyt viitattuna tämä, mikä on tämä todettu, että näitä pidetään nykyisiä alimitoitettuna, että siinä mielessä koko alkuperäisestä tuotannosta tämä tuskin on 50% tämä kompensaatio, mutta kuin niin nykyisestä istutusmäärästä. Ja tässä tulee nyt sitten tämä mahdollisuus, että näistä luonnonmukaisista ohitusuomista tulee tämmöinen uusi vaihtoehtoinen vaellusyhteys kaloille ja muille eliöille. Ja kaikkien säännöstelypatujen yhteyteen näin on tehtävissä. Ja se, että tehdäänkö sitten vielä voimalaitostenkin yhteyteen ohitusuomat, niin näitä voidaan harkita sitten missä järjestyksessä ja millä tärkeysasteella. Ehkä mä ehdin tässä saman tien esittää vielä kemioistakin, kun tämä meni ihan nopeasti. Tämä on tämmöinen kevyt versio. Kemihaarassa on mahdollisuus, mielenkiintoinen mahdollisuus ohitusuomastoon itärannalle. Siis siellä Kemihaarassahan nyt on näitä kalateita useampiakin ja en nyt puutu tässä siihen ohitusuomaversioon. Siellä olisi kyllä semmoinenkin mahdollisuus, mutta lähinnä tämä on kiinnostava tämä Akkunusjoki täällä, joka laskee täältä etelän suunnasta. Ja täällä olisi tämmöinen ohitusuomamahdollisuus täällä kartassa on tämä Hirmulan kohdalla. Siinä näkyy tämä tuhkaoja. Niin sitä kautta olisi helposti mahdollista johtaa pääuoman vettä, että siitä saataisiin tämmöinen sivuhaara tähän suistoalueelle. Ja tässä sitten tarkemmin tämä vallitun saaren kohta, missä tämä laskee sitten tämä joki, siis se oli tämä Akkunusjoki ja tuhkaoja yhdessä laskee tänne suistoon. Niin täällä on tehty tämmöisiä uomajärjestelyjä niin, että tämä pääuoman vesi virtaa täältä tähän samaan uomaan. Tässä pitäisi tehdä joku houkutusvirtaus nimenomaan tätä kautta tuonne, missä ne kalat parveilee tällä hetkellä tuolla
tuossa päähaarassa, josta tulee tuo voimalaitoksen suuri virtaama. Täältä pitäisi tehdä yhteys sinne, jotta ne löytää sitten tämän uoman. Mutta uskoisin, että se olisi mahdollista. No sitten Taivalkosken voimalaitos Kemijoissa. Siitä on tällä hetkellä suunnittelu käynnissä siitä kalauomasta, niin kuin Kemijoista nimittää. Tässä ehdotan nyt vaan tämmöisenä uutena asiana, mistä on ollut kyllä puhetta Kemijoen edustajien kanssa, tämä kuivauoman vesitys. Jopa Kemijoissa on mietitty tähän pientä vesivoimalaa, ja siitä saataisiin tämmöinen 6-7 hehtaaria tulva-aluetta aikaan. Ja tässä on sitten tällainen versio tästä luonnonmukaisesta ohitusuomasta tämän voimalaitoksen yhteyteen alakanavasta, joka on tehtävissä. Mutta tässä on sitten ehdotus myöskin toisesta ohitusuomasta tänne kuivauoman, tulvauoman puolelle. Eli se on tässä piirrettynä. Täällä näkyy vähän heikosti. Eli tästä kohtaa niin, että sillä saadaan yhteys myöskin tänne länsipuoliseen puroon. Eli ohitusuoma menee täältä tänne, niin että se johdetaan vesi täältä ylhäältä. Ja se haarautuu tällä kohdalla, niin se menee tähän ohitusuomaan ja sitten tänne. Niin kuin se menee tällä hetkellä se vesi siinä uomassa, eli tässä on taas tämmöinen uomastosysteemi mahdollinen. Edelleen ylempänä Ossauskoski, siinä on, sieltä saisi hienon kosken vesitettynä, se on ihan valmiina siellä, monimuotoinen laaja, 67 hehtaaria. Ja pienvesivoimalla, uudella voimalalla esimerkiksi. Ja sitten tässä on mielenkiintoinen mahdollisuus ohitusuomasta, jos tuolla kuvassa katsoo tuollaista uomaa täällä Ossauskosken yläpuolelta. Sieltä olisi saatavissa suoraan tällainen pääuoman vesi sinne. Eli tästä voitaisiin tehdä joen sivuhaara. Ja se, että halutaanko sitten vielä täältä voimalaitokselta sinne yhteys tätä alakautta, niin se on sitten oma kysymyksensä. Mutta täällä on mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Edelleen Petäjäskoski. Siellä on koski valmiina. Ja ohitusuomat on mahdollisia myöskin sitten voimalalle, mutta niihin nyt puutu tässä. Paljonko sillä Petäjäskoskella suurin piirtein tulisi pinta-alaa siihen, koska se on kurjan pitkä? Siinä on 150 hehtaaria. Melkoinen koskialue. Helposti saatavissa myöskin voimalaitoksella sinne, missä tuo soimin kohta tuolla. Mutta sitten tänne voimalalle voidaan myöskin tehdä sitä ohitusuomaa. Ja edelleen sitten Valajaskoski. Siinä ei ole semmoista kuivauomaa tällä hetkellä. Se on siellä se yläalas sen verran ylhäällä se vesi siellä. Mutta tähän voitaisiin saada luonnonmukainen ohitusuoma kyllä tehtyä tänne pohjoisrannalle. Ja tässä tullaankin sitten jo näihin johtopäätöksiin. Että voidaan todeta, että kaikissa näissä kolmessa joessa on mahdollisuuksia lohen ja taimenen lisääntymiseen heti alajuoksulla. Myös Oulujoessa. Ja korostaisin sitä, että Oulujoki on pidetty toivottomana jokena, niin mun mielestä se ei ollenkaan toivottu joki. Ja nämä alajuoksun kosket, ne on ollut kaikkein tärkeimpiä lisääntymisalueita aikana. Siis suurin osa lohista on heti kutennut siinä alajuoksussa, alaosalla, ja sitten menneet aina ylemmässä ja ylemmässä. Tietenkin on ollut varmaan erilaisia kantoja niissä, että jotkut on liikkuneet pitemmän matkaa siellä. Ja mun mielestä olisi tärkeää, että saataisiin tätä lisääntymistä heti tällä alhaalla, eikä ajatella niin, että jossakin Iijoen keskijuoksulla tai sitten Kemijoen Ounasjoissa vaan, että saataisiin ne jotenkin menemään näiden altaiden läpi ne kalat. Kyllä sitä lisääntymistä pitäisi saada koko tämän joen alueella. Niin rekkaliikenteessä Oulujoissa tuonne Kutujoelle ehkä on aivan niin kuin järjetön niin. Luonnon kannalta. Meritaimen lohi, ne on hemmetin huonossa hapeessa nämä perämeren kalat. Meidän tehtävä osa on ne turvata niiden tulevaisuus ja se lähtökohta. Ja lisääntymään koko joen matkalla. Nimenomaan. No sitten nämä ympäristövirtaimet, kuivahuomiin ja nämä luonnonmukaiset ohitusuomet pitäisi saada jokaiseen laitokseen. Sitten oli tämä vesipuitedirektiivi ja tavoitettu ekologista jatkumosta. Tämä pitäisi vihdoin ottaa vakavasti. Sitä ei ole ollenkaan otettu vakavasti Suomessa. Ja Suomen lainsäädäntö ja lupakäytännöt on saatava vastaamaan kansainvälisiä parhaita käytäntöjä. Niin kuin tässä näkyy, niin eri puolilla, siis Keski-Euroopassa, Kanadassa, Japanissa, on ihan erilainen ajattelutapa. Ja tietenkin maailmassa tuhotaan tällä hetkellä jokia, Amazonilla, Mekongia rakennetaan parhaillaan kehitysmaissa.
Suomi oli kehitysmaa silloin, kun nämä pohjoisen joet tuhottiin. Näin voi sanoa silloin sodan jälkeen niissä olosuhteissa ja niin edelleenkin vedotaan, että silloin rakennettiin näin. Ei niitä tietenkään nykyään rakennetta sillä samalla tavalla. Mutta mikä meitä estää tällä hetkellä muuttamasta niitä, tätä tilannetta semmoiseksi kuin mitä me halutaan nykyajattelun ja nykyisen niin kuin oikeustajun perusteella. Eli tämä ekologinen kompensaatio on se väline tällaiseen asiaan ja se vaan pitää saada nyt toteutumaan tämä elinympäristöjen palauttaminen tänne jokivarsin. Kiitoksia. Kiitos. Ihan vaan semmoinen pieni ajatus, että jos olisi aikanaan toteutettu se suurpyhä hanke tunnelivoimalla Sotkajärvestä Muhosjokeen, niin meillä on siis koko Pyhäkosken 18 kilometriä niin kuivauomaa, luonnonvoimaa olemassa. Mm. Näinhän kaikki voimalaitokset Suomessakin, tässä on jo suuri ero Oulujoen rakentamisessa ja Iijoen rakentamisessa. Iijoella kaikki nämä voimalaitokset on rakennettu jollakin tavalla vanhan oman sivuun. Siellä on jäljellä paljon enemmän näitä pitempiä matkoja tätä niin sanottua kuivauomaa. Ja kyllä tämmöinen ratkaisu varmasti olisi ollut semmoinen, just jolloin sitten voitaisiin säädellä sitä, että kuinka paljon johdetaan kumpaankin voimalaitokseen tunnelin tai luonnonvoimaa. Se olisi vielä, tämä kun tehtiin, niin tämän tekemisen yhteydessä palaverissa, loppupalaverissa tuolla vierasmajalla Fortumin, jossa Fortumin omistuksessa oli vierasmajalla tuolla läpinimessä. Ja täällähän tuli muun muassa sitten selkeästi esille, kun yliopisto teki tuon kyselyn jokivarresta, että miten tämä asia on. Eli kysymys on niin kuin ihmisten mielestä myöskin oikeudenmukaisuuskysymys. Lohi vaelluskala on saatava, siis on saatava painotetusti joka ainoa välittävästi. Siis koko joukossa. Eli se ei ole tämä rekka-autoralli, mitä tämä mahdollistaa. Se kalatie ei. Meillä on varmaan ehkä jotenkin myös väärinkäsitys, jotenkin muutin, että meidän siitä, että kalatie olisi ikään kuin tämmöinen kumipyörille kulkeva asfalttikalatie. Kyllä se on ihan oikeasti se vettäpitkin kalatie. Tämä kysymys on, onko sulla lippu? No ei. Katsotaan. Ja vielä lyhyesti sitten, niin tässähän tarvitaan nyt niin kuin ryhdistäytymistä täällä Oulujokin varressa nyt, että tässä aktiivisia ihmisiä, jotka tänne paikalle tullut, niin meidän täytyy niin kuin vähän pistää tässä omaa pystyyn ja yhteen ja niputtaa. Ja sitten minulla on semmoinen, on tässä ollut, jos puhetta, että me mahdollisesti tarvitaan vielä valtakunnallinen sateenvarjo. Elikkä Oulujoilla kalatoimijat, Iijoilla kalatoimijat, sitten tuolla Kemijoilla ja Torniojokikin mukaan, kaikki nämä. Eli kaikkien perämeren osalta sateenvarjoyhdistys tai vastaava, joka niin kuin on se iso, koska meillä on vastassa isot voimayhtymätkin. Siis mä puhun nyt vastassa, että päästään niin kuin samaan venneeseen istumaan, mutta kun se ei ole tämä 10 vuosia aikana, niin se tilanne on tällä hetkellä. Tässä on niin kuin vastavoimia. Eli jossain toivon tietenkin, että tulevaisuudessa meillä on se yhteinen teille, missä istutaan ja suojataan samoin. Kyllä näistä asioista on keskusteltu ihan sivistyneesti voimayhtiöidenkin kanssa. No, kyllä, kun täälläkin on 30 vuotta, 40 vuotta väännetty ja mitään ei ole tapahtunut esimerkiksi. Toivon nyt sitten, että lähtee liikkeelle. Ja voimayhtiöllähän on iso intressi, imago pitäisi olla, mutta me ei ole nähty vielä sitä erilaisesti. Jos voimayhtiöltä otettaisiin 20% sähkötuotannosta, sille jäisi 80%. Joo, prosenteista voi keskustella. Kaikki voidaan optimoida. Hei, kyllä tässä on pakko, ainakin sinua osalta, tämä varmaan lopetella. Sä menet tuonne nyt, yritetään.